Okei, eli sä oot nyt tää ihminen, jolla on ongelmia. Mulla on minuutti aikaa. Kyllä, ylipainovaivaa ja emäntä ajanut pillua. No, ota nyt. Okei, minuutti alkaa nyt. Moro Allan, no mikä on? Mitä ukkolla menee? Kaikki on päin vittua. Vittu, en oo saanut pillua, en edes muista milloin. Ja naapuri osta vittu hienon mersu, on vittu musta hienon mersu. Meillä on vittu vuotteen raskaama Toyota. Mitä me teemme? Miksei sun vaimo antanut pillua? Ootsä... Mä oon näin lihava, en mä tiedä, kun ei toi munakaan tuota näkynyt vähän aikaa. Nyt menee arvokkaat sekunteihin, mistä on. No. Ai vittu. On 25 sekkaa aika, odota. Okei. Okay. Pillu on se, mitä sä haluat. Kuule, aluksi mä sanoin, että sä menet huoriin tässä. Haluat sä helpottamaan ne sun pahimmat vaivassa. Sen jälkeen juokset sieltä kotiin, niin sä poltat sitä sun rasvakerrosta. Ja ehkä sit sen jälkeen, kun sä oot saanut semmosen itsetuntokoulutuksen siellä huorissa käymisestä ja pillun saamisesta, ehkä sä saat itse hyvään kuntoon ja sit sä voit antaa sun muijalle munaa. Vittu, meni huonosti. Sorry, Brownit. Ei tästä nyt, ei myös kun terapeuttia tulla. Meni vittu puolet repeilyksi, mutta... Naura sun ongelmille. On siinä se terapeutti, saatana. Ai vittu. Se olisi voinut onnistua, mutta kun sun täytyy saada sinne loppuun se, että no kun ei toi munakaan toimi, niin siinä vaiheessa mä että no mitä mun pitää tehdä? Pitääkö mun tulla imeä se kovaksi, että saatana? Ai vitsi, no niin, nyt on maailma parannettu ja naapurikateuskin on parannettu. Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt. Ja ilman muuta, kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma ja sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kova ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Ja sitten me aloitamme tämän lähetyksen. Meillä on tänään Allan Jokinen taas täällä ihmisten lempivieraita. Allanin kanssa ei ole päästy hypöteltyä kisojen jälkeen. Meillä oli pari kertaa piti tehdä ja tuli aina jotain kipeänä olemista ja sun muuta, niin vähän jäi. Joten käydään vähän läpi, mitä tässä on tapahtunut kaikkea. Mitäs tässä on tapahtunut? Kisat oli meni ja nyt ollaan tässä. Kiitos, hei! se oli hyvä moro. Ei mennä sen enempää. Sä oot varmasti muissa podcasteissa puhunut ihmiset, jotka vai oletan, että sä... No itse asiassa ensimmäinen podcasti kisojen jälkeen. Ajaa, okei. Okay. No käydään vähän läpi sitä, niin kuin, että miltä siellä tuntui, kun sä menit, tiedätkö? Se itse lavakokemus, se backstage, oli siellä yksin. Millä se kisakokemus on? Unohdetaan nyt niin kuin, tavallaan kaikki, miltä se kunto näytti sun muut, vaan
kerro sun kokemusta, sitä sun energiaa, mitä siellä niinku tapahtui, millainen fiilis, oliko sun niinku iloinen fiilis, vai oliko siellä vähän epämukava, vai oliko se jännittynyt, oliko sun perosi vatsassa? Joo, siis tota, jos nyt haluan nostaa jotain niinku päällimmäiseksi, niin kyllä kaikista jäi positiivinen fiilis. Kaikista siitä, mitä backstagella tapahtui, kuinka ihmiset oli siellä ja kaiken kaikkiaan, miten kaikki meni, niin jäi niinku positiivinen fiilis. Mutta joo, totta kai mä jännitti ja olin sellainen perhosia vatsassa olo tosi riskisti, mutta sitten kun pääsi tavallaan se ensimmäinen steppi siihen lavalle, sieltä portaista, kun sä tulit backstagelta, niin sitten se kaikki niinku tavallaan taas tuli jostain selkärangasta, että sitten oli ihan mahtava fiilis, eikä jännitys ollut, ei se tuntunut enää missään. Sitten vaan tiesi, että hei, nyt vaan vedetään ja that's it. Ei osannut jännittää siellä niinku stagella ollenkaan. Tuliko sinulla sitä fiilistä, tiedätkö, kun sä oot siinä valossa, sä oot siinä ihan keskellä, tiedätkö? Ja sä oot niin semmoinen, että tässä mä en voi peittää, tässä ei ole filtreitä, tässä ei ole kuvakulmia, vaan kaikki valot tulee ja kaikki mikä sus on näkyy. Tiedätkö? Se on vähän semmoinen niin tosi paljastava kohta. Mua ei ahista ollenkaan se, että mä olisin niin pikkuhousuissa siellä tiedätkö, keikistelemässä, vaan enemmän se, että nyt te näette kaikki ne mun virheet tässä asennossa. Se, niin kuin se alastomuuden tunne tavallaan, niin se, tuliko sun semmoista fiilistä siinä? Ei, koska siis sä oot kehorakentaja, mä en, nyt mä voin kutsua itseäni kehorakentajaksi, kun mä oon käynyt siellä vaan, mutta sitä enemmän mä en ollut kehorakentaja, niin ei, mulla oli enemmän kiusaantunut fiilis siitä, että mä oon pikkuhousu sillain kaikkien ihmisten edessä. Ja ehkä sekin siinä, kun just niin kuin ennen kuin mä menin lavalle, niin siinä kohtaa se oli niin kuin sellainen, voi vittu oikeasti mä teen tämän, mä menen tuonne lavalle, mulla on tällaiset sormenpään kokoiset, vittu melkein stringit ja mä menen tonne vittu pullistelemaan mun lihaksia, niin siinä se oli silleen, että what the fuck, onks mä nyt ihan oikeas mestas. Mut sitten kun mä menin lavalle, niin ei, vaikka mä olisin valokeilassa ja mä olin yksin ja kaikki ihmiset katsoi mua, niin en mä osannut keskittyä mihinkään muuhun kuin vaan siihen omaan tekemiseen. Se tekeminen oli hyvän näköistä, mä katsoin, niin kuin, että ja sä olit kuitenkin kokeneempien kisaajien kanssa siinä, joilla oli hurjasti sitä lavakokemusta alla, koska sekin, niin kuin sä ehkä saatot jo huomata tossa, eli kun sä meit muutamat kerrat lavalle, niin se sun tekeminen, asennot, sun muut kehittyy joka kerta. Joka kerta, kun sä menit uudestaan sinne lavalle. Mä ainakin huomaan joka kisassa, että nyt mä oon vielä paremmin, mä kävelen tuohon tälleen, muista toi kohta sun poseerausrutinissa, muista kääntää enemmän tuota kylkeä, että se tekeminen kehittyy tosi nopeasti sillä kokemuksella. Ja sä olit tosi kokeneiden veteraanien vierellä, ja sä et näyttänyt sillä niin kuin amatöörille, ensikertalaiselle niiden vierellä kuitenkaan. Et se oli mun mielestä hyvän näköinen se sun tekeminen ja toteuttaminen siellä lavalla. Niin, no mutta se tosiaan, että kun on ollut ihmisten edes nostamassa ja tekemässä ja niin kuin suoritusta, niin ei siinä ollut sellainen fiilis missään vaiheessa, että mä oon kuin peura ajovaloissa. Että kyllä siinä oli niin kuin sellainen, vaikka siitä on vuosia jo aikaa, kun on ollut parrasvaloissa, mutta siitä tuli sellainen ihan automaatio päälle, kun se vain ensimmäisen kantapää osui siihen lavalle, niin sitten se oli no, kaikki oli niin kuin no problem. Mutta siinä kun vertailut oli käyty, niin mulla oli pieni numero siinä housussa, ja pieni numero lähti vetämään sitten niin kuin saman tien vertailun jälkeen vapariin. Ja kun mä siinä kohtaa, kun mä tulin lavalta, mä ajattelin, että ei vittu, tässä on jo suu kuivaa ja on vähän sellainen, että saa vähän aikaa niin kuin hengittää, niin mulle sanottu minuutti ja sitten sä lähdet uudestaan. Ja siinä kohtaa mä otin ihan tosissanne. Ja kun oli oikeasti kuiva, niin siinä kohtaa mä yllätyin. Ja oli sellainen, että pystyis mä tähän. Mutta siinäkin sitten taas kaikki se epäröinti, se jäi siihen portaikkoon. Ja sitten siinä kohtaa, kun kantapää kalahti siihen stagelle, niin sitten se oli taas ihan go. Mutta nyt kun mä tulin sieltä peke, niin kyllähän mä olin aika loppu. Kyllä siis aika loppu oli. Niin. Joo, mä muistan esimerkiksi viime kisapreppiltä, kun mulla oli useampia kokemuksia, mutta se poseeraus, se esiintymiskunto, niin se on ihan eri asia kuin juoksukunto tai panokunto tai salikunto tai mikään muu kunto. Että se on vaan asia, jota sun täytyy harjoittaa, että se parantuu. Ja mä en ollut juuri harjoittanut yhtään poseerausta siihen mun ekoihin kisoihin, missä mä olin tänä vuonna, mihin mä valmistauduin vain 5 viikkoa. Ja
Mä olin ihan rättiväsynyt, haukoin henkeen niin sen ekan vertailun jälkeen. Onneksi mä olin toka, joka meni tekemään se, koska jos mä olisin ollut eka, mä olisin freestylannut, mä olisin vaan tehnyt jotain tosi kevyttä, koska mä en olisi jaksanut tehdä sitä. Ja sitten kun mä olin mun vuoro, niin mulla heitti tasapainokin siinä sun muuta, koska mä olin niin rättiväsynyt. Mutta siitä meni 3 viikkoa, että mä menin niihin Rion kisoihin, ja siinä mä kerkesin tehdä dramaattisia muutoksia. Mä harjoittelin poserosta joka päivä, joka aamu, niin mä lenkkeilin siellä, niin kuin, mun pitää juosta tuon lavan ympäri uudelle rundille, ja mä olin ihan hyvissä fiiliksissä, ei yhtään väsyttänyt sun muuta, että se, niin kuin, se kehittyi dramaattisesti muutamissa viikossa se kunto. Joo, se oli yllättävää. Se oli niin kuin, siis vaikka siellä tehdään tosi vähän, niin se oli hyvin yllättävää, kuinka rasittuneeksi siitä sitten tuli. Mutta ei se sellaista ollut, että mä kuolen. Mutta siis isoin yllätys, siis aivan kaikesta. Mä en ole ikinä ollut katsoa kisoja. Mä en ole ikinä ollut edes katsomassa kisoja. En siis mitään. Ja mä yllätyin siitä, koska siis kun sä oot salilla, ja sä treenaat, sä oot pumpissa. Ja sä oikeasti tunnet, kun sä oot vittu turvoksessa. Sä kävelet siellä kun pääsi, kun sä oot tehnyt selä. Niin tiedätkö, sulla on hyvä fiilis, vittu. Otan paidan pois päältä. Hyvä, bam! Mutta kun tässä tapauksessa, kun mennään kehonrakennuslavat. Mennään siis oikeasti näyttää niitä lihaksia. Ei mulla ollut pumppu juuri ollenkaan. Ei siis vittu, musta tuntuu oikeesti, että porukka niin kun, teet, vetää mua nenästä, kun ne sanoo, että Allu, nyt näyttää hyvältä. Et vähän vielä tuohon, vähän sitä kumpparia siihen, vielä vähän, ui vittu, nyt on lapset meidattu hyvin. Mulla oli sellainen fiilis, että hei vittu, ota sitä kaverit tosiaan, tiikaa vittu mua. Mä oonko vittu naru, enkä mä tunne minkäänlaista pumpia, mulla on mitään painetta missään. Ja sit mun pitäis mennä tonne ennen kuin näet, että vau, tsiikas näitä. Siis niin mä tiedän. Se oli niinku yllätys, koska mä en tiennyt, että se on semmoista. Joo, et sä saa sitä pumppia, jos sä oot kuiva, et sä saa pumppia siellä, ei se ole mahdollista. Siis toki sä voit pikkusen niinku, se mitä mä tein esimerkiksi Rion kisoihin, niin mä olin niissä rappusissa, just ennen mun lavalle nousuu, mä katsoin, että vitsi, mulla on ihan pikkusen pinnassa vettä tuossa mahalla. Mä menin nelinkonti siihen ja tein vähän niin kuin semmoista saksiliikettä, kädet ja jalat yhteen. Ja mä pumppasin vatsalihaksia vaan pikkusen, ne imi kaiken sen nesteen sit pinnalta sisälle, ja mun vatsalihaksi meni pumppiin, jonka jälkeen se oli paljon helpompaa myös jännittää niitä. Mutta en mä niin kuin tee mitään, yritä saada mitään pumppia, koska ei sä voi saada. Mä oon pari kertaa tehnyt sille, että mä oon mennyt niin kuin läskissä kunnossa kisaamaan, niin kuin, että mä oon off. Ja mä ajattelen, että nyt mä syön vaan niin paljon hiilaria, ja mä tuun niin pumpi sinne lavalle, ja mä vaan nautin siitä, koska mulla on se salipumppi siellä, tiedätkö? No. Ja se on ollut, ne on varmaan hauskia kisan kokemuksia, kun mä oon niin kuin, yeah, kattokaa tätä, tiedätkö, että sä tunnet sen pumpi. Se on mahtava fiilis, mutta esimerkiksi mun kisaille, niin mä sanoin vaan sille, että kun ne muut pumppaa siellä, te nukutte. Sitten kun ne alkaa laittaa teitä riviin jonoon, no sit voitte pikkusen pumppailla vähän takaonkapäitä ja tälleen, mutta älkää jumalauta väsyttäkö, koska te olette kuivia sun muita, te pumppaatte liikaa, te väsärätte, sitten te jaksas poseraa enää siellä. Niin kuin, mut se oli niin kuin oikeasti tosi yllättävää. Sitten rupesi kelaa, että vittu kun katsoo ammattilaisia, minkälaisia järkäleitä ne oikeasti niin kuin näyttää olevan. Että vittu, minkälaisia monstereita ne on vittu offilla, tai siis sellaisessa salikunnossa. Nehän on vittu sellainen pyöri eteenpäin. Niillä on vittu jalkoa, kun sä tirruttimet vaavuttu kehosta, kun ne menee. Ei, se on ihan järkyttävää, kun joskus näkee sellaisia monstereita sellaisessa salipumpissa. Mutta sekin, kun oli tottunut näkee, no, esimerkiksi ketä voitti ton papat? No, sano nytte. Mastersin vai siis? Ne Mastersin, niin. Siis, tuli toiseksi tuossa raskaassa. Toi Arturi. Arturi, niin. Kun on tottunut näkee sitäkin, tiedätkö, salilla. Sehän on ihan sellainen vittu mieletön. Toki se oli nyt vähän niin kuin pienempi lavalla kuulema kuin aikaisemmin, mutta kun se oli mullekin niin kuin shokki, että fuck. Niin kuin näin pieneksikö se oikeasti, sit, kun se revitään, niin kuin se kaikki irti itsestään, niin näin pieneksikö se menee. Se illuusiohan tapahtuu siellä lavalla, niissä valoissa ja niissä väreissä ja poseraamalla.
Mutta siinä sitten, kun istutaan vaikka lavan takana ja ollaan, niin siinä on kyllä aika sellainen, ihan, jos nyt laitetaan tällaiset löydät hupporit, niin ei edes näytä podareita. Joo. Siis toi on, ja siis se, sun selvästi tapahtu se, että sä olet kattelemaan muita hirveässä ja bäkkärillä, ja se, voi, joo, se tapahtuu ekoiskisossa aina. Pummari, että se oli puntarilla silmät niin kuin jotenkin aukesi ensimmäistä kertaa siinä kohtaa, kun tuli oma sarja ja siinä äijät otti paitaa pois, niin sitten oli se, oho, ollaanko ne samassa sarjassa? Siis tämä on tapahtunut mulle ja tämä on tapahtunut tosi monelle, mutta jengi niinku kattelee liikaa ja ne ei ymmärrä sitä kontrastia. Niin esimerkiksi tämän vuoden ekoiskisossa, kun mä olin, niin mä olin siellä siis supertankattunut, mä olin yli 3 kiloa hiilari, mä olin ihan vitun niissä, mun kädet oli 50, tietsä, ja siellä oli kisaaja, joka oli tulossa ekaa kertaa kisoihin, ja me ei oltu samassa sarjassa, mutta me oltiin samaan aikaan ottaa värejä, ja se katsoi mua koko ajan tälleen, mä näen, kun sen silmät alkaa kostumaan, ihan paniikista, ja se kysyy sen valmentajan, että ei kai vittu, toi ole tulossa mun kanssa samaan sarjaan, niin kun, en mä ole ton kanssa menossa, se osoitti mua siinä. No. Ja sitten se valmentaja tuli kysyä multa, että ootko menossa, mä sanoin, ei, mä oon tuossa yli 90 näin, ja sitten se rauhoittukin se poika siinä paniikissa. Mutta toi tapahtuu tosi, tosi monelle, ne kattelee liikaa, ja mäkin oon joskus kattellut, että vitsi, noi on isoja. Ja sitten me mennään ottaa poseraukset ja katsoa kuvista, mä katsoin, että mitä vittu, mähän oon helvetisti isompi kuin noi. Niin kun, se, sä et oo ennen vaan nähnyt sitä ihmistä, ja se niin kun, uusi efekti, wow. Mut jos, niin, kun... niin, ja se on aina kuitenkin se, että... Kun sä istut siinä ja joku ottaa sen vaatteet pois, niin kyllä, jos on lihaksia ja se on kireä, niin kyllä se näyttää isolta. Se on, jos on, niin se on. Ja sitten ainakaan itsellä, mulla on vähän sellainen pikkumiehen niin kuin luonne, että mä aina pidän itteeni vähän huonompana ja vähän alta vastaajana. Että mä aina vähän niin kuin, että ei vittu, että kyllähän... No esimerkiksi punnerusaikoinakin, että kun ihmiset penkkas mitä penkkas, ja jotkut tuli tehnyt salilla hirveitä rautoja, mutta sitten kisat on aina eri asia, kun sitten mennään ja tehdään sen. Sama se on tässäkin, että kyllä se sitten se osa, mä näin sielläkin moni epäonnistui tuomaan niin kuin vähän sitä kondista sieltä puntarilta ihan sinne lavalle asti. Moni niin kuin tössäsi jo sitten niin kuin siihen. Mutta sama juttu niin kuin siinäkin, että ihmisen, ainakin itse olin niin kuin utelias. Kyllä mä halusin nähdä, että miltä mun näyttää. Joo. Miten sulla meni sitten niin kuin kokonaisuudessaan, että kun sä monet tyssäs sinne puntarilta sinne lavalle, mikä on surullista ja se tapahtuu. Ei, mutta siis tarkoita tyssäs muuttuu huonompaan. Joo. Niin. Mut miten sun toteuttaminen? Pysyit sehän rentona, kun sulla oli hyvät suunnitelmat sen loppuun. Olit sehän niin kuin Hakuna Matata? Mulla oli hyvä flow. Joo, siis mä tein... Vittu, mä muistan enää. Siitä on niin, taas pitää tämä podcasti tehdä heti sen jälkeen. Mutta mä tein ratkaisun varmaan silloin... sunnuntaina, lauantaina oli kisat, niin viikko ennen sunnuntaina mä taisin tehdä ratkaisun tai lauantaina, että mä en vedä painoa sinne alle 90. Mä olin silloin 95 kiloa. Eli mä ajattelin, että no, joku taikatemppu tehdään, ne saadaan viikossa 5 kiloa pois, mutta sitten tosiaan tuli sitten höpöteltyä ihmisten kanssa, ketkä tietää minua enemmän, niin sitten se tankkaaminen olisi ollut sitten melko vaikeaa sitten. Sitten olisi vaan niin kuin vedätetty väkisin, mutta sitten olisi ollut niin kuin flättikunto siellä. Joo, ja sitten se, kun sä oot niin tyhjä ja nesteetön, niin vaikka sä tankkailet, kun sä tänään voi alkaa juomaan nesteitä, niin se ei täyty, ja se voi pahentua, vaan että sun aineenvaihdunta lähtee kiihtymään, sun vatsa menee tukkoon, ja sitten se niin kuin hajoaa se paketti tosi pahasti, että se oli ihan fiksu veto. Niin kuin. Mut mulla oli sellainen hyvä flow, koska siinä kohtaa se... ainut suorite, mikä mulla oli koko tässä dietissä ja koko tässä siinä, että mä pääsen mihin mä haluan, eli oli 90, oli se suorite, että mä pääsen alle 90 kilon sarjaan. Muuten mulla ei ollut siitä niin kuin mitään tulospaineita. No nythän sitten viikko ennen, niin mä ajattelin, että no vittu, eihän tässä mitään. Mä menen kisoihin plus 90 ja kohta saa ruveta syömäänkin. Ja tiistaina mä rupesin tankkasin tiistaina, lähti käsistä, eli ajattelin vetää suunnitelmallisesti, mutta se lähti, söin aika riskisti, sanotaan näin, mutta ei silleen kuitenkaan niin kuin paskoja juttuja. Söin ihan oikeita ruokalähteitä, mutta ihan mielettömiä määriä. Mutta sitten kaikki meni ihan ok, kun mä tankkasin tiistai, keskiviikko, torstai, perjantaina oli puntari.
Perjantaina en enää syönyt juurikaan mitään. Lauantaina, silloin kisapäivänä, mentiin sitten tosi huolellisesti. Mulla oli niinku suorittamisen kanssa lähti kaikki paineet pois siinä kohtaa, kun mä päätin, että mä menen alle yli 90. Eli tosi hyvä fiilis, ei mitään niinku jännitystä ollut enää asian suhteen. Mä kelasin vain, että mä voitan yhden, niin mä oon tosi tyytyväinen. Sä suoriudut hyvin mun mielestä, kunto oli hyvä, sä esiinnyt hyvin, kaikki oli niin kuin tosi hyviä, niin kuin varsinkin ensikertalaiseksi sillain, niin kuin tosi mallikas. Siltikin nyt kun teki sen asian, tämän tietin, niin totta kai viisasta. Mm-hmm. Kuten varmasti sinäkin olet oppinut jokaiselta tekemiseltäsi, niin tiedän minkä asian tekisin, kaksi asiaa, mitkä tekisin eri tavalla. Paljastat sä nyt jo? En mä tässä vaiheessa. Okay. Mutta mä oon oppinut siis joka kisoista, joka kerta mä opin siitä prosessista. On sitten väreistä tai jostain, että sitä vaan niin kun tulee fiksummaksi ja kokeneemmaksi. Et sekin niin on, kyllä. Mä halusin just nyt niin kun kisata joka vuosi, vaikka on semmoinen, niin melkein silti vaan puske, koska mulle se kisadietti ei ole enää semmoinen, oh no, mä joudun rankalle kisa. Se on vaan niin kuin, hei, mä pääsin viides viikossa aika hyvää kuntoon. Jos mä otan 10 viikkoa omasta elämästäni kisadietille ja mä saan sitten yhden ylimääräisen kokemuksen, yhden tai kaksi uutta kikkaa löydä, mitä mä voin hyötykäyttää mun urheilijoihin, koska mä haluan kuitenkin mahdollisesti kisavalmentaa lopun ikäni, että mä haluan ottaa täältä brasseja ja viedä niitä kisoihin sun muita, se on semmoista touhua, mitä mä haluaisin jopa niin kuin eläkepäivinä mahdollisesti, niin sitten kun mulla on itsellä paljon kokemusta, niin mä voin myös niitä onnistumisia ja epäonnistumisia sitten niin kuin auttaa muihin ihmisiin tavallaan. Et. Joo, että siis niin kuin tuossa kun sanoit, että se kisadietin läpivieminen, niin toki se voi olla raskaampaa joillekin, se voi olla mullekin seuraavaa kerralla raskaampaa, mutta mulla oli vaan oikeasti viimeiset 2 viikkoa, 3 viikkoa oli sellaista helvetellistä, kun piti repiä sitä painoa alaspäin. Mm-hmm. Et jos mä olisin vaan niin kuin ollut sillä mielellä, että antaa niin kuin mennä vaan mennä raskaaseen, niin se olisi ollut ihan, ja kun se oli oikeasti sellaista, että okei, totta kai syödään vähän, mutta ei ruokaa mulle ikinä ollut sellainen pointti. Se on vaan asia, mikä tehdään. Mutta siis mä kävin kerran treenillä, mä kävin kerran kävelyllä. Siinä on kaikki mun liikunta, plus niin kuin duuni. That's it. Joo, ja se oli mun mielestä, kun mitä me juteltiinkin, niin sä olet aina tosi niin kuin positiivisella asialla. Välillä sä tietenkin jotain asioita ehkä vähän stressasit turhaa jostain vedestä, tiedätkö, liian aikaisin. Mutta siis, joo, mutta, siis, mutta senkin huomasi niin kuin tässä dietin aikana, sen kun veti koko ruljanssin läpi alusta loppuun, että joo, mä jaksan sen nälän kanssa ja mä jaksan jopa sen tyhjäpäisyyden kanssa, mutta vesi on mun kropassa sellainen, millä pitää antaa huomioon, koska se ei helposti minulta lähde. Joo. Mutta se on taas nyt niin kuin kokemusta viisaa. Joo, okei. Osaatko vastata jo kysymykseen, tullaanko me näkemään Allan Jokesta vielä useammankin kehorakennuslavalla? Mä en osaa tuohon vastata useamman kerran, mutta osaan vastata kysymykseen, että menenkö uudestaan, niin joo. Mahtavaa. Tämä on eka kerta, kun mä sanon tämän julkisesti oikeasti missä. No niin. Vaan multahan siis miljoona ihmistä tuntuu, että utelee heti kisojen jälkeen ja varmaan viikkoja vielä kisan jälkeen, että milloin seuraavaan. Ja mulla oli silloin sellainen fiilis, että mä olin saanut viety maaliin sen, mitä mä olin niin kuin päättänyt tehdä. Mm-hmm. Ja se on, mä sain siitä kaiken sen irti, mitä mä halusin. Mutta sitten kun meni muutama viikko aikaa eteenpäin, niin mulla jäi hampaankolo. Ainut asia, mikä mulla jäi hampaankolo, oli se, että perse ei ollut raiteella. Ja sitten mä rupesin pyörittämään sitä, että vittu mä haluan. Mä vedän jonkun dietin vielä. Et mä vedän itteni sellaiseen, mä näytän itselleni, että mä voin vetää itteni kondikseen, missä mulla on perse raiteella. No, sit mä rupesin vielä vähän työstää sitä ajatusta, no miksi vittu jättää asia siihen, että jos mä teen sen dietin, niin miksi mä en menisi näyttää sit siitä saman tien, että mä vedän sitten niin kuin kisadietin ja käynhän näyttää sen kondiksen lavalla. Mm-hmm. Niin sittenhän siitä päästiin tulomaan se, että nyt on niin kuin kehityskausi menossa. 3 kuukauden kehityskausi, mikä loppuu nyt sitten joulukuussa ja tulee kuukauden tauko ja sitten tulee toinen 3 kuukauden kehityskausi ja sitä kadetti. Joo, koska mäkin olen niin kuitenkin niin kehonrakennusfanaatikko ja fani, niin tämä on ainut asia, mitä mä tykkään seurata ja katsoa. Ja ei ole hirveän montaa niin ihmistä urheilijaa, jota mä niin
odottaisin, tiedät, sä oot, me ollaan ystäviä ja näin, niin mä olin innossa, niin jes, nyt Allan, tiedät, päänsä näkee, tiedät, mutta se oli mulle siisti juttu, mä olin ihan saa, yeah, tiedät, että se oli ihan kuin Suomi pelasi MM-lätkää, tiedät, niin se oli kuin, yeah, että se, mä olin ihan täpinöissäni, tiedät, että siksi mä just kysyin, että menetkö sä vielä, ja sitten päästään jatkokysymykseen, että tuliko ihmiset puhumaan sulle? Kävitkö sä jossain sen kisojen jälkeen ulkona jossain, tuliko senkin vetää hihasta tai puhumaan tai sanomaan jotain? Tai ylipäätään oliko siinä, kun sä nousit lavalle, koska mä en kuullut striimissä, koska siinä oli ne selostajat, niin oliko siellä, jee Allan, että kun sä heitit tuuppalat, niin reagoiko yleensä, tuliko sieltä volyymia? Joo, siis ja... kyllä mä kuulin, että mun nimeäni huudettiin siellä, ja kyllä mä kuulin, että yleisö siellä huusi ja mylvi. Ja silloin, kun esimerkiksi sen ekan niin kuin kisan jälkeen oli muutama tunti, pari tuntia, kolme tuntia siinä välissä, ja sitten mä lähdin ihan chillailemaan ja kävelin siitä muutaman kerran katsomaan poikki sinne ulos. Ja kyllä siitä tuli niin kuin yleisö ottaa kuvia ja sai jopa piirrettyä nimikirjaimiakin joillekin. Mutta kyllä siis niin kuin se vastaanotto, miten ne otettiin, niin se oli, niin kuin mä sanoin, tosi positiivinen. Joo, koska jengi tykkää susta tosi paljon. Niin, siis... niin ei se ei ole, se ei riittäisi itselleni se, että jengi haluaisi nähdä mut lavalla. Se ei, niin kuin, se ei riitä, vaan se, että niin kuin mä taisin sulle sanoakin, että tämä oli lupaus jo edesmenneelle ihmiselle, minkä mä vein maaliin tässä, että mä menen lavalle. Ja se mentiin hienosti maaliin, ja se oli se juttu, ja that's it. Ja siihen ei ollut niinku sellaista, ei ikinä voi sanoa enää plus 40 maksimaalista panostusta, mutta siinä ei ollut sellaista allanmaista tekemistä kuitenkaan. Ja sä et joutunut kärsiä selvästi liikaa. Että ei, siis koska sitä mä niinku sanonkin, että mulla oli liian hyvä fiilis. Mulla oli liian niin kuin sellainen, että no, ei tämä ole niin kova juttu. Mutta viedään se next levelille. Mm. Ja sekin vielä siinä, niin kuin, että mä en sano, että mä menin mitenkään vasemmalla kädellä, mutta en mä ollut treenannut niin kuin tulostavoitteellisesti vuosikausi. Siis mulla on se lihasmassa, mikä on ollut, ja that's it. Mm-hmm. Ja ne rasvat, mitkä on ollut. Ja mä olin kuitenkin vertailukelpoinen. Eli siis toisin sanoen, mä en ollut viimeinen. Mä olin vertailukelpoinen. Mä olin puolessa välissä niin kuin lainattu. Niin mitä jos mä annan ajatusta sille, ei mitään 100%, mä en hengitä ja vittu piere kehorakennusta, mutta jos mä teenkin progressiivista harjoittelua 3 kuukauden jaksossa 2 kertaa, ja sitten sen dietin, sillä tavalla, niin kuin mä sanoin, että perse on niin kuin oikeasti revitty. Niin mitä se sitten voisi olla? Se on niin kuin vähän ehkä enemmän se, että miksi mä voisin lähteä vielä toisin kerran. Joo. Mä sanon vähän omia aatteitani niin kuin enemmänkin ehkä kuuntelijoille kuin Allanille tässä, mutta mä oon niin henkeen ja vereen semmoista niin kuin ajatusmallia, että positiivisuus, onnellisuus ja iloisuus, ja se korreloituu kaikkeen muuhun ihan sun kehon ulkomuotoon nähden. Ajattelen sitä, kun Allan esimerkiksi tuossa yhdessä vaiheessa sanoi, että tankkaus lähti vähän lapasesta tai jotain. Joo, me voidaan tehdä asiat tosi ammattimaisesti, me lasketaan jokainen riisigramma ja suolagramma ja kalium, ihan kaikki vedetään superajoitetusti ja niin kuin, tiedätkö, kaava ja tieteellisyys sun muuta, ammattilaismaisesti ollaan spartalaisia ja näin. Mutta jos sä alat sitä stressaamaan, jos se sun hymy muuttuu tämmöiseksi, ja nyt mä oon ammattilainen, se vaan muuttuu ihan monella. Jos ei se korreloidu suoranaisesti siihen sun, miltä sun vatsaleeksi näyttää, se, että sä oot naama strutsin vituilla, laukaisee se sun kumppanissa jotain huonoa energiaa, sitä alkaa vituttaa sun energiaa, se alkaa aiheuttaa sulle riitaa tai jotain niitä tapahtuu. Että jos
sä niin kuin Allan sanoi, että se ei halua 100-prosenttisesti, että se ei ole enää henkeä vereen. Se ei myöskään toimisi sinulle. Sulla on paljon tärkeämpiä asioita sun elämässä, esimerkiksi sun tytär. Niin kuin, että se ei vaan, niin kuin, että sä voit vähän sen enemmän kärsiä, niin kuin me puhuttiin, ajatuksella, että jatkat ehkä 2-3 viikkoa pidempään siitä, kun sä alkoi vituttaa. Mutta se, että sä kävelet aamulenkeillä ja lähetät hyvää energiaa kaikille ihmisille Snapissa tai Instagramissa ja niissä sun storeissa, ei lähetä aamulenkeillä, olla ahkeri ja tänään hyvä päivä, aurinkoinen juttu. Se on se kultainen, mikä pitää kaiken tuon paketissa, koska jos sä tekee sitä stressihormonia sun muuta, niin se ei vaan toimi silloin. Mutta mun täytyy myöntää, että totta kai se toimii itsellenikin sellaisena kanavana, että kyllä ei kaikki päivät ollut sellaisia, että hymyilytti. Ei kaikki päivät ollut sellaisia, että vittu mikä flow. Mutta sitten kun sen heitti tuohon tuuttiin, että tiedätkö silleen, että hei vittu, nyt hymyt pystyy ja hei tsiika, me lähdetään lenkille, ei ole maailman paras päivä, mutta nyt lähdetään, lähde messiin. Niin tiedätkö se, mä, ihan kun peili sanoisi mulle, hei nyt lähdetään ja sitten lähdetään. Se tavallaan niin kuin, se kasvatti sitä flowa. Ja toisin sanoen myöskin, että jos ei sun... Meillä kaikilla on niitä päiviä, että me halutaan olla hiljaa. Meillä kaikilla on niitä jaksoja, kun me halutaan olla hiljaa, eikä haluta niin kuin, olla siellä tuutissa ja sanoa, että vittu sä laitat hammastikut tuohon, katsotko vaan hymyilee, kyllä nyt hymyilyttää, vaikka olisi ihan niin kuin, päivä vitussa. Kyllä niitäkin saa olla. Oikeasti että ei se ole niin kuin, no problem. Saa niitäkin päiviä olla, mutta jos, niin kuin sä sanoit, että lähdetään tekemään sitä kondista, niin mieluummin se lähdetään tekemään sillä fiilin, vaikka olisin ammattilainen tai mitä tahansa, mutta sillä tavalla, että siinä olisi sitä positiivista energiaa mukana niin, kuin niin paljon, että mä haluan tehdä sen sillä tavalla, mitä mä voin sille antaa. Ei niin kuin plus 10%, koska sitten se viedään. Sitten se on ne niin kuin naaman strutsivitulla ja sitten se ei toimi. Tai ainakin se on vaikeampaa viedä läpi. Plus välttämättä tulee fiilis, että jos et sä pääsekään sinne, mitä sä oot sen strutsin vitun avulla mennyt tekemään, niin mikä pettymys siellä onkaan sit siellä maalissa. Mm-hmm. Jep. Mä oon huomannut sen, että kun tulee se, että se hymy alkaa kääntymään ne loput vaiheet, ja se kuuluu vähän niin kuin, että jos me mennään niin keurakennuslavalle, niin se vähän niin kuin kuuluu, että jos mun valmennettava sanoo 4 weeks out, että ei tää tunnu miltään, niin mä otan viimeisetkin hiilarit sieltä pois, ihan vaan sen takia, että mä saan sen vähän sen kärsitty, mutta kun tää vaihe tulee päälle, ja sit se alkaa se, niin kuin se jaksaminen vähän, sulla alkaa pikkuhiljaa se sun päänuppet, kuinka pitkään tätä voi viedä, se mikä palauttaa sen takaisin ylös, on se, kun ainakin mulla on tapahtunut, kun mä näytän kuntoon vaikka jollekin poserasvalmennettajalle tai kelle ikinä, ja ne katsoo silleen, holy fuck, niin kuin, että se niiden aito reaktio, silleen, mitä nyt on tapahtunut viikossa, niin kuin, että kun jotain uusia detaileja tulee, kun näkee sen tuloksen ja toiset näkee sen reaktion, niin sitten ymmärtää silleen, että ei vittu, tää oli ihan paska viikko, mutta jumalauta, tää teki tulosta. Jes, tää vielä yksi, tiedätkö? Joo, mutta se on just näin, koska siis siihen tavallaan vähän niin kuin ajautuu siihen tekemiseen ja siihen koko juttuun sisään silleen, että sä lähdet vähän silleen, se kovenee ja menee vittumaisemmaksi ja menee näin. Mutta se on taivaan tosi. Mullahan ei ollut valmentaja, eikä mulla ollut ketään, joka tsekkasi mun kuntoon niin kuin aktiivisesti. Kävin mä Meijerillä silloin tällöin niin kuin keikahtamassa pikkuhousuisillani, niin, mutta se oli sitten se feedback, tiedätkö, minkä sä heitit tuonne Instaan jonkun kuvan ja sieltä tuli, että vittu, nyt näkyy toi tosta ja joku heitti, että ei vitsi, paljon paremmin näköinen kuin viime viikolla, niin ne oli ne, että tässä tehdäänkin jotain oikein. Joo, se näissä vaikeissa hetkissä tavallaan se läheisten thumbs up, niin se auttaa just tavallaan, että se, että sä oot ollut se ekat 14 viikkoa sanonut kaikille, hyi menee, hymy. Ja näin. Ja sitten kun sulla alkaa se hyytymään, niin ne ihmiset, joille sä toit sitä hymyä, niin ne ehkä auttaa ja supportaa sua. Joo, jaksamaan sitten sen vaikean hetken. Entäs kisojen jälkeen? Sä oot ollut kehorakennuskuplassa. Ja sä oot tehnyt sitä sun suoritusta, sä oot pysynyt sun ruokavaliossa näin. Kisa toi. Vapaus. Ei tarvi mennä aamulenkille välttämättä. Sä voit mennä mäkkäriin. Sun ei välttämättä tarvi mennä treenaamaan. Sun ei välttämättä tarvi syödä vittu stanoja saatana ja saada hirveän närästyskohtausta siitä. Tapahtuiko tässä sulla mitään kuplan puhkeamista, koska mä voin palaa vähän sen mun ekoihin kisakokemuksiin. Oli 3 päivää kisoista, ja
mä olin syönyt liikaa, mä olin epämiellyttävä, mä en pystynyt nukkua ja ajatukset ja hirveät somepaineet, koska mä olin nuori poika ja kaikkea tiedessä ja musta ei tullutkaan ammattilaiskehorakentajaa mun ensimmäisten kisojen jälkeen tiedessä sun muuta ja mä en ollutkaan kaikkeista paras ja mä en voittanut, mä olin vasta kolmas niin kuin niin. Sun muuta ja kaikkea tää. Mä muistan, mä istun 3 yöllä, on maanantai tiistai yö, on jo arkiviikko lähtenyt käyntiin ja mä istun 3 yöllä maanantai tiistain välillä meidän vierashuoneessa, mä katon sitä mun pokalia ja mä alan itkemään ja mä en edes ymmärrä miksi. Mä olin ihan paniikissa, mä olin siellä, mitä mun kuuluu nyt tehdä? Mulla oli aina suunnitelma, mitä mun täytyy tehdä. Kaikki suunnitelmat otettiin pois, nyt sä oot vapaa. Mä soitin mun kaverille, joka ei harrasta kehorakennusta. Mä olin silleen, että mitä vittuun normaalit ihmiset tekee päivisin. Mä olin ihan hukassa. Viikonloppu. Joo. Se sanoi, että mä tiedän, mä olen yleensä kaverin kanssa jäätelö. Mä menin yksi jäätelö jokkirantaan. Mä olin silleen, että tää tuntuu vittuun oudolta. Mun täytyy sanoa, että mä en sanonut siitä mitään negatiivista. Et mä söin sen, jos niinku ruoasta puhutaan, niin kyllähän mä nyt niin kuin vapautin mun mielihannulun sillä tavalla, että tankkauksen aikana jo mä sain tosi ison osan, niin kuin, että sen henkisen osan täytettyä siitä niin kuin syömisessä osasta. Ja niin kuin mä sanoin, että ruoka ei ole mulle ikinä sellainen ollut, että must have. Mutta mä viikon oli silleen, että mä söin itse asiassa samoja ruokalähteitä, mitä mä syön nyt edelleenkin. Mutta sitten siinä saattoi olla joku pullavan pätkä tai joku pulla tai joku sellainen, että ei niinku mitään röttelöintiä ollut kyllä, eikä ole niinku vieläkään. Et jos se on ollut, niin sitten se on ollut tiedätkö, joku yksi päivä niinku viikosta ja sitten se on taas niinku puntarin kautta kaikki suuhun. Ihan sellaista normi. Jatkuuko sulla sitten normi rutiini? Kävit sä vielä aamulenkeillä ja vai piti se taukoa treeneistä? Tai? Ei, mä olin lauantai kisa ja olin tiistai treenaamassa. Joo. Ja sitten aamulenkeistä tai niin lenkit silleen, niin niihin tuli sellainen rutiini, että tuntui tosi oudolta, että mä en lähde lenkille. Ja mä kävin jonkun aikaa niin ihan sille aktiivisesti joka ikinen päivä. Kunnes sitten, niin kuin mä sanoin, että alkoi tulee sitä ajatusta, että ehkä niin kuin lähdetään uudelleen. Ja sitten jos lähdetään uudelleen, niin pitäisi ehkä saada vähän muskeleitakin lisää. Ja kaikkea energiaa, kun ei sitten tarvitse tuonne lenkkipolulle tässä vaiheessa laittaa, niin sitten mä vähän rajoitin sitä. Sitten mä tein uuden systeemin niin kuin itsellä. Mä treenasin hyvin pitkään. Siis hyvin pitkään. Mä treenasin joka ikinä päivä. Ilman mitään taukoa mä kävin lenkillä ja mä treenasin joka ikinä päivä. Nyt mä ajattelin, että jos nyt pitää saada niin kuin vähän muskeleita, niin ehkä sitten annetaan vähän lepoa siihen väliin. Niin nyt sitten tämä nykyinen systeemi on silleen, että vähän fiiliksen mukaan. Että jos ojentajat tai käsivarret nyt esimerkiksi ei ole palautunut, niin pystytään antaa yksi ylimääräinen lepopäivä. Mm-hmm. On 4 treenin kiertoja. Se voi olla 1 huililla tai sitten 2 huililla. Joo. Ja aina kun mä käyn jumpalla, niin silloin on ihan hyvä käydä tekemään sitten vähän lenkkiäkin. Joo, no niin. Elikkä Allenille meni kisat hyvin. Kisojen jälkeinen fiilis ja pikkusen jopa tulevaisuuden suunnitelmia on se oli tässä niin kuin makea juttu, tietysti tuo kisajuttu, niin kuin minkä huomasi, että mä oon kilpaurheilija, sä oot kilpaurheilija. Se on vaan joku sellainen tiedätkö, kromosomiyhdistelmä, mikä vähän vinksahtaa tuolla, kun me ei tehdään tuolla kohdussa. Kaikki ihmiset ei ole sellaisia, mutta ne, ketkä on, niin ne niin kuin jossain vaiheessa elämäänsä ne hoksaa sen. On se sitten vittu vaikka sakin pelu tai mikä tahansa, mutta ne on kilpaurheilijoita. Ja mä heitin sen niin kuin narikkaan vuonna 2015. Mä en ole kisannut sen jälkeen, kun 2015 viimeksi mä oon kisannut. Mm-hmm. Ja mähän yritin niin kuin 2016 vielä niin kuin lähteä kisaamaan, mutta mä heitin sen kortin niin kuin narikkiin. Ja se, mitä tämä teki, tämä kisaaminen, niin tiedätkö, se toi esiin sen puolen minusta, mikä on. Se on joksikin, miksi minä olen syntynyt. Ja se on nyt vähän tyhmä juttu, että mä nyt satun kisaamaan sitten
punnerruksessa, missä rikoin itseen, ja kehon rakennuksessa nyt sitten, mikä ei maailman terveellisellä, mutta kuitenkin mä olin kilpaurheilija. Se herätti sen, tämä kisakokemus. Se herätti sen uudestaan, sen fiiliksen, kun sä meet sinne stagelle. Ja se henkilö, tai se, kun se menee tekemään sitä suoritusta sinne, se heräs henkilö. Se oli niin kuin makea juttu. Se on ollut niin kuin, että vähän tulee, ehkä se on ollut siellä niin kuin jossain niin kuin tulivuore tyynenä siellä ihan rauhassa. Se on vähän, värillä vähän pötkähdellyt, tullut pieni savukylvi sieltä päästä ulos, mutta nyt kun se räjähti ja se sai purkautua, niin se haluaa purkautua uudestaan. Joo, mä heiffaan ton. Mä oon siis, aina kun mä en pääse niin paljon treenaamaan ja toteuttaa kehorakennusta, niin mä oon vähän onnettomampi. Et mekin reissailtiin tuossa yhdessä vaiheessa, niin kun lähdettiin silloin Suomesta pois, idea oli reissaaminen näin, ja se oli kivaa, näki koki, että näki maailmaa ja oppi vähän ihmisten perspektiivejä sun muuta, että näki vähän huonoa onnisempia sun muuta, mutta mä tunsin sisällä tietynlaista onnettomuutta, kun mä en saanut tehdä sitä, mitä mä rakastan tehdä. Joo, siis sekin, se on, mä katson sitä niin monelta eri kantilta siis nykyään. Aiemmin mä olisin katsonut, jos tässä puhuisi 10 vuotta nuorempia alun, niin se puhuisi ihan eri lailla, mutta nyt. Mä katson sitä niin monelta eri kantilta, että se kun kisaaminen mulle on sitä, että sä haastat itteesi. Sä viet itsesi sellaisiin asioihin, mikä ei ole normaalia. Tai ainakin sellaiseen, mikä vaatii ihmisiltä tosi paljon. Sä teet jotain sellaista. Ja se on niin kuin itselleni sellaista, että vähän niin kuin sellaista tönimistä, että niin kuin, vittu sä oot elossa. Sä pystyt tekemään erikoisia asioita. Ja niin kuin tavallaan todistelen itse itselleni, että go for it. Ja tämä sama toimii niin kuin sitten tämän kautta, että kun mä kävin tekemään tuosta kisat välissä ja mä huomasin, että vittu, aika kova juttu sitten loppujen lopuksi kuitenkin. Ja hei, mähän vähän duunaan tätä duunilinjaa vähän erilaiseksi. Ja sitten sä saat sieltä niin kuin, tiedätkö, vähän energiaa siihen, että mä voin pikkasen laittaa tohonkin efforttiin tuolla tavalla. Nyt mä teen tähän kohtaan vähän tässä muutoksen ja katsotaan, mihin tämä lähtee menee ja näin poispäin. Tulee vähän tekemistä niin kuin elämälle. En halua sanoa niin kuin, merkitystä, koska se on ollut, niin kuin, koska se kuulostaa tosi tyhmältä, että sun merkitys ja tekeminen on joku vitu kehonrakennus. Sitä on vaikea ihmisen ymmärtää, jolla ei ole intohimoa samanlaista. Niin kuin, joku ihminen saattaa tykkää tenniksen pelaamisesta sun muusta, mutta se on eri asia tykätä jostain tekemisestä kuin se, että sulla on suuri intohimo jotain kohtaa. Ja se, mihin sä, niin kun, että sä haluat vaan puskea sitä sun päivittäistä energiaa saavuttaksesi enemmän tai päästäksesi eteenpäin siis sun intohimossa. Et se on vaan niin kuin, mä sanon, niin kun, että sä saat vaan tekemistä, sä oot uutta elämänvirtoa, nuoreen intoa, tämmöistä niin kuin, sä oot innossa sitten, sun elämästä sen enemmän. Joo, mutta sekin on, se on asettamista itsellensä niin kuin maaleja, ja sitten sä pääset niihin maaleihin. Ja se, joo, totta kai rahakin on sellainen maali, mihin on aina hyvä asettaa ja tehdä niitä eri tapoja, miten sinne pääsee sinne maaleihin. Mutta esimerkiksi, mikä se response on, kun sä menet salille ja sä saat turvotuksen hanskaan esimerkiksi. Se on välitön. Se on sama. Vittu, oli hyvä treeni, tulee mieleen. Ping, aivot sanoo, sä teet jotain oikein. Se on niin kuin tosi hyvä juttu, mutta tätä responsea ei saakaan ihan niin kuin duunimaailmassa tuolla, mutta tätä samaa tyyliä voidaan vähän eri kautta hakea siihen duunimaailmaan ja tuonne niin kuin yksityissektorille vähän eri tavalla silleen, että sä haet sitä sisältöä sillä tavalla siihen tekemiseen, että mä haluan hanskata tuosta tonni enemmän. Miten se onnistuu? Esimerkiksi. Kyllä mä ymmärrän. Joo, ja sit sä ruvet niinku kelaa sitä asiaa ihan samalla lailla, kun sä kelaat sitä sun progressiivista harjoitusohjelmaa. Niin, no tästä me pääsemme siihen, että polarikorjaava muuttaa isompiin tiloihin ja saanut uusia ajatuksia. No niin. Hienoa. Tuleeko tästä arkeen sit lisää stressiä vapauttaa? Miten se tulee vaikuttaa niin, suhun? Mutta se on, niin kun mä saan, itsensä haastamisesta aina tulee niinku sitä, että sä teet jotain vähän sellaista, mikä ei ole normaalia. Vähän sellaista, mikä on vaikeaa. Vähän sellaista, mistä jää sellainen päivänpää, että vittu on rankkapäivä. Mutta sitten on hyvä mennä nukkuun ja sitten taas, että vittu, tuli paha tehtyä. No siis mulla on toi, mä en pysty olla illalla, jos mä en ole saanut asioita tehtyä. Et mulla on niinku se,
Mä tässä päästäkin itse mun hetkiseen elämään, että tässäkin on nyt tapahtunut, kun ollaan muutettu tänne, ja sähän itse asiassa sanoit mulle yhdessä podcastissa, olisiko ollut viime kertaa, kun juteltiin, että sanoit jotain, että oot sä Timo valmis siihen, että sä et välttämättä enää pääse reenaamaan ihan niin paljon ja näin tässä muuton aikana. Mä pidin sitä silleen, no mitä pari kolme viikkoa, kyllä mä tiedän, että vittu täällä on hommat vielä niin pahasti kesken, tiedätkö, ja tässä ollaan jo 6 viikkoa oltu täällä, ja mulla on pari kertaa kyllä, on kyllä paletti hajonnut, mulla on hajonnut pää kyllä muutamaan otteeseen vastoinkäymisiä ja sun muita mutta, tullut. Se on aina kun luodaan uutta, eli raivataan se uusi polku, oli se sitten vaikka uusi kämppä tai uusi ura tai isommat lihakset, mikä lieneekään, mikä vaatii sitä eforttia. Se vaatii nimenomaan just sitä, että vittu, ei se ollutkaan ihan suunnitelmallista. Se vaatii enemmän kuin mä ajattelin. Tulee niitä rikkinäisiä päiviä, tulee niitä vittu vastoinkäymisiä, mutta sitten kun sä tsiikaat takaspäin, niin sä voit kelata, että vittu, se oli melkoinen urakka, mutta tulipahan tehtyä. Mä odotan tota, että kun mulla on se sali, mä en ole saanut salia vielä valmiiksi, sä niin kuin jumittu tohon. Mä oon nyt käynyt julkisella salilla ja mä itse asiassa treenikaverinkin sanoi, että kävin treenitreffeille. Niin mä katsoin ainakin, että se oli treenikaverinsa. Joo, niin tota. No se oli ihan hauska juttu, silleen voi kertoa tähän, että menin julkiselle salille, ja sitten mä katsoin sieltä sen isoimman, rumimman möröntiä edessä. Mä katsoin, että no niin, siellä on joku, tiedätkö? Se, vähän niin kuin, vähän semmoinen kuin aluksi, tiedätkö? Ja sä näet toisen lihaksikkaan ihmisen, niin tiedätkö sen tunteen, tiedätkö? Kun se on semmoinen, niin kuin, sä et nosta leukaa ylös, vaan sä laitat leuan alas, silleen, mä huomioin sut, niin kuin, että hei, mä tiedän, mitä sä oot käynyt läpi ton eteen. Mä kunnioitan tota. Joo. Ja molemmille kävi se semmonen, ja sitten pistettiin vaan fistbumpia. Eikä niinku sen enempää puhuttu, kun sä ymmärsit, että mä oon gringo ja mä en puhu portugalia niin hyvin. Sitten mä olin vaan muutaman kerran, mä vilkasin sitä sen treenaa, missä mä katsoin sitä sen tyyliä. Mä olin silleen, että mä pysyn kyllä tossa perässä. Ja sitten mä laitoin sille vaan Instagramissa koodi, että hei, että sä oot preppaamassa kisoihin ilmeisesti, ja mä tiedän, että sulla treenit on tärkeet, että saaks mä hyppää sun treeneihin mukaan? Mä en hidasta sua ja mä mätsään jokaisen sarjan ja jokaisen painon, että I won't slow you down. Ja toi on aika rohkea kommentti niin kuin salin isommalle tyypille laittaa sellainen. Niin kuin, sit se oli vaan sellainen, että all right, kokeillaan. Ja sit me niin kuin, aluksi mentiin salille, niin sit tajuttiin, että okei, tässä tulee olla kielimuuri. Se oltiin vaan sellainen, niin kuin, näytettiin vaan, no mennään reenaamaan. Sit vaan näytettiin, mä niin kuin seurasin sitä, tein jokaisen toiston ja sarjan sen kanssa siinä. Ja sitten treeni aika, oliko hyvä reeni? Joo. Sitten alettiin juttelemaan. Nyt ollaan tehty joku 4-5 reeni tässä yhdessä. Ja tota, nyt on niinku siis oikeasti niinku ollaan juteltu kaikkea muutakin ja tälle lähtenyt. Niinku, että saanut oikeasti ihan kaverin siitä. Ja tuosta jo huomaa, että sä oot jo ulkomaalaistunut. Juu. Se tollaista viestiä ei lähetetä Suomessa. Sä näet jonkun jäbän tuosta treenaamista. Joku näkee vaikka mun treenaamista tuossa kymillä ja haluaisi tulla just niinku treenaamun kanssa. Ei se laita mulle viestiä. Mä en pidättele sua, että mä tuun treenaa sun kanssa sun samat jumpat ja tota, nyt vittu vedetään. Ei tuu. Ei se kattoo vuoden omiin varpaitansa. Mm. Sitten saattaa sanoa, onko se sen Allan jokin. sä oot ulkomaalaista. Joo, no ja tai sit mulla on vaan niin vitun paha pulo saada kavereita täältä. Se tietysti voi olla toinen. Ei, kyllä mä, ei ole silleen, että meillä on niinku kotona kaikki hyvin Melissan kanssa näin, mutta se oli vähän niin kuin, mä itse sanoinkin silleen, että ehkä olisi kiva saada joku miespuolinen kaveri taas. Miespuolinen, niin, että ei lakata enää sun kynsiä sitten sen jälkeen. No mä voin sanoa, että emme kyllä lakkailla melukas kynsiä. Mä voin sanoa, että melulla on kyllä isommat kiveksi, mitä 90% suomalaisessa miehessä. Se on miehekäs, se ei ole mikään sen pikkuvinkuitia. Niin, se ei ole semmoinen naisellinen pikku, että se on niin kuin nuoresta asti tyyli leikkinyt enemmän poikien kanssa ja muuta, mutta se, sen takia meillä varmaan meneekin hyvin, mutta on siinä kuitenkin sit se, tiedätkö, kun äijien kanssa puhutaan pillusta, tiedätkö, niin on se. Niin, se kyllä ei pääse jakaa sitä ihan samanlailla, varsinkin, että jos niin kuin haluaisi jakaa niin kuin vaikka viime yön toimintoja, niin se ei oikein toimi, että siinä on se vastakkainen puoli. Hän pillua, mitkä oli hyvät tyynit. Ei oikein toimi siihen vastakkainen puoleen. Se ei sillä lailla futaa, mutta tota. Oli sillä lailla, että tuossa sai tosi kiva juttu, että sai niin itse friendin siitä. Ja tota, meillä oli itse asiassa toinenkin keissi. Tämä on ihan uskomaton. Me ollaan oltu tosi vähän aikaa täällä farmilla. Ja alle kuukausi joku on meihin niin kuin, joku on suuttunut meille. Et se oli niin kuin, mennyt meidän pihalle sillä välillä, kun me oltiin poissa kotota.
Ja mulla oli sixpack kaljaa mun kämpän ulkopuolella mun grillikatoksessa. Ja joku oli juonut ne, heittänyt tölkkejä pitkin mun tonttia ja kirjoittanut mun porttiin, että me ottaa perseeseen portugalin kielellä. Ja siis dude, okay. Siis mä en edes ole vihanen. Siis mä oon innoissani, mä oon täpinöissä, mä sanon, että oh yeah! Niin kuin, mä oon ihan täpinöissä, mä oon sitä pesäpallomailaa, tiiäks? Mä oon ihan silleen, vittu, tästä tulee kiva joku päivä, kun mä näen sen tossa pihalla, että mielikuvitus keksinyt kaikki skenaariot, että sit mä otan sitä hiuksesta kiinni, mä tunkistan se mun sähköaitaa, tiiäks, kiinni. Tossakin näkee, että teillä on vähän erilaiset kuitenkin siellä, niin kuin, vaikka naapurijutut, niin kuin meilläkin. Mulla on sen jälkeen, kun mä ostin ekan asunnon, niin mä oon järjestelmällisesti saanut aina vittumaiset naapurit. Niin, miten sä menet järjestelmällisesti? Tuo toikin on ihan next levelille. Sun naapurit kattoo tätä viettensä. Toi on ihan next level sitten. Meillä on niin vittumainen naapuri määritellään sillä, että se saattaa tulla pimputtaa ovikelloa väärään aikaan ja sanoa, mä en ole nyt ihan tyytyväinen siihen, että sun auto on parkkiruudussa 20 senttiä vinossa. Se ei tule juomaan meidän bissejä ja kirjoita tuohon etuoveen, että me ottaa vittu hanuriin. Eri kriteerit. Joo, mutta siis... Mutta tuo isossa maailmassa kaikki on erilainen. Vähän joo, isompi. Ja sitten täytyy ihmisten ymmärtää se, että tuo mun kommentti, että puhun pesäpallomaalla sitä sähköaidosta tuossa, niin ajatelkaa sitä nyt sillä kannalta, että joku ihminen menee sun kotiin, kirjaimellisesti sun kotiin, missä on sun perhe, sun lapset mahdollisesti, toimii tuolla tapaa. Kuka oikea mies... Mä en puhu mistään pikkupoista tai tytöistä, vaan mä puhun nyt miehistä. Jos sä olet mies, sä suojelet sun reviiriä, sä suojelet sun laumaa ja sä reagoit. Sä olet leijona ja sä otat sen toisen urosleijonan ja sä revit sen palasiksi sun pihalla siinä vaiheessa. Et sä annat tommosen one slip away. Ajatellen, että se on niinku oikeasti ollut mun lintujen aitauksen vieressä. Se olisi voinut avaa sen oven ja päästä linnut sinne vapaasti, ne olisi kuollut luontoon. Tai mitä ikinä muuta, se olisi voinut polttaa mun kämpään siinä. Et ei vaan niinku, että jos joku tulee sun pihalle ja alkaa raaputtaa sun autossa jotain naarmuja, niin et sä ole silleen, kato, sä piirsit mun autoa, et sä ota sen tolleen siinä vaiheessa. Niin kuin, et, se on totta, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että en mä kyllä välttämättä sitä pesäpallomailaa tietystikään, nyt vaan puhun itsestäni, olisi hakenut. Pikkasen se saattanut tukkapölyä antaa, mutta ehkä se pesäpallomaila olisi pysynyt siellä omassa lokerossaan vielä. Ei, kun kyllä mä niin kuin... Teen selväksi, että täällä tässä kaupungissa on yksi gringo. Yksi serifi. Ja se olen mä. Se on ihan vitu sekasi se gringo. Se juoksi vittu kilometri mun perässä pesäpallomailla. Se ei vittu luovuttanut. Se vaan jatkoi. Vittu, mä ajoin auton karkuun ja se vaan näkyy siellä edelleen. Joo, antakaa sen bisse tuolla. Käy juomaan sen bisse. Niin, kyllä mä teen se selväksi, että mä oon pikkusen hullu sitten. Täällä tuu turhaan niin kuin tökkimään. Niin kuin, että kyllä se on hyvä laittaa se oma merkki maahan, mutta ei niin kuin, meillä ei ole mitään käsitystä edes, että kuka tämä voisi olla. Me ollaan kaikille tosi onnellisia, iloisia, kiitollisia. Me tuodaan tosi paljon rahaa tänne paikallisiin palveluihin, että ostetaan ihmisiä auttamaan meitä sun muita. Me ei käsitetä, että kuka tämän olisi voinut tehdä. Mä kysyinkin sieltä niin kuin tämän talon myyjältä, niin kuin, että onko sulla jotain vihollisia, jota onko sulla joku muija tai joku, tiedätkö, koska toi on niin kuin vähän, niin kuin, että meillä ei ole vihollisia, eikä me todellakaan sellaisia luoda, me ollaan aina peukut kaikille ja tälleen hymyillään. Niin kuin, että... Onko toi sun matkalla, siis nyt kun sä oot ollut tuolla maailmalla ja ennen kuin sä kotiuduit ja sä tutustuit ihmisiin tuolla sun matkalla, ainakin videoiden perusteella, onko sinulla tullut mitään sellaista kiusallista hetkeä, tiedätkö, sellaista, niin kuin mä puhun kulinaristisessa maailmassa. Eli joku on tarjonnut sulle jotain, ja se on oikeasti maistunut ihan piipiltä, mutta sä oot joutunut sen vetää sille excellent. Ei, kyllä mä sanon, että tämä maistuu paskalle. Mä sanon sen ainoa reaktio kyllä ihan suoraan. Mutta mä oon ja mä ahistun ja mä teen sen edelleen aikuisena. Mulla siis, jos sä haluat ahdistaa tai saada mut erittäin ahistuneeksi, niin sun ei tarvitse mitään muuta kuin kehu mua komeeksi tai kauniiksi tai jotain. Niin mä oon ihan lukossa, koska just niin kuin tuommoinen tapahtuma oli tuossa, niin kuin, ja sitten niin kuin kehu vielä niin kuin, ravintolan
omistaja. Ja me mentiin, tää oli vitun outo juttu, mä menen mun naisystävän kanssa, Melissan kanssa mennään ravintolaan, ja sitten ravintolan omistaja ties meidät. Ja sitten se oli vaan sellainen, hei Gringo, arva mitä, täällä on tosi paljon naisia, ja ne oli nähnyt sut tuolla yksi päivä, ja kaikki vaan puhuu siitä, kuinka komea sä oot, ja kaikki haluu sua. Mä oon silleen, että dude, mun muija on tossa ihan vieressä. Niin kuin. Sitten niin kuin, mä olin, ai vittu, se mun reaktio, niin kuin, mitä vittua mä voin sanoa tuohon, niin kuin, että se oli... Se... No niin, no, thanks. Niin, se oli ehkä tuommoinen niin kuin ahistunut, mutta muuten, en mä tiedä, mä vaan oon semmoinen, että sit, jos tapahtuu jotain, mä vaan, niin kuin, mä vaan nauran sen tilanteen ohi, tiedätkö, no, tiedätkö, että yritän vaan hekottaa siitä niin kuin positiivisella tavalla taas niin kuin näyttää, tiedätkö, sitä, että jos joku ei meekään ihan niin kuin sä haluat, niin yritän vaan hekottaa ja nauraa, no voihan vittu. Mutta on se joskus vaikeaa. No, keskustellaanko hetki treenistä? No, kerro. Mikä on sun heikoin lihasryhmä? Noin kauan kestää miettiä, niin se ei ole ainakaan sellainen, mikä tulisi niinku ihan... Pada! Ei, koska mä oon saanut, mulla on ollut pohkeet, mulla on ollut selkä huono. Ja kaikki näitä mä oon saanut kyllä niinku kehitettyä, mä oon löytänyt keinoja, jotka on auttanut mua viemään niin kuin mun vatsalihakset, mutta tällä hetkellä, jos pitäisi miettiä mun seuraavaa mallia, niin takareidit ja pakara. Mun pitää tehdä itse asiassa pakaraliikkeitä nyt, että mä saan niin pakaraa enemmän lihasmassaa ja sinne saa niitä uria enemmän, tiedät se vielä luotua. Että se, mulla on vielä semmoinen pakara, joka tuntuu keräävän hirveästi rasvaa. Ja se on vähän huono juttu siinä mielessä. Täällä on se ihan samanlainen pakara. Joo, katso, sehän on hyvän näköinen, naiset tykkää, kun iso pylly ja se on hyvä sillä lailla. Mutta sitten, kun sä otat sieltä useamman kilon rasvaa pois, niin se iho ei olekaan välttämättä ihan semmoinen... Piukea, kyllä. Tämä on sitten sellainen ärsyttävä pointti, että et varmasti pakaraa ja takareita pitäisi tässä paukuttaa. Ja mä luulen, tiedätkö, että vastaus siihenkin on, paukuttaa vaan sitä volyymia sit vaikka niiden takareiden koukistuksessa. Et sen sijaan, että teet yhden, kaksi tosi kovaa intensiivissarjaa, niin mitä sä teetkin vaikka 15? Mä olin just tulossa tähän sitten, että seuraava kysymys olikin, että jos me puhutaan tällaisesta ihmisestä, ketä on harjoittanut lihaksiansa jo vuosikausia, ja hän on vuosikausien aikana ehtinyt kokeilemaan mielivaltaisia tekoja sille omalle huonolle lihasryhmälleensä, niin mitä sä antaisit neuvoksi tälle ihmiselle, miten hän kasvattaa sitä huonoa lihasryhmäänsä? Mä just postasin YouTube-videon, miten sä voit kasvattaa heikkoa lihasryhmäänsä. No okei, okay, mä en ollut sitä kertaa. Katsotaan sekä, mutta ehkä mä en puhu niistä asioista, mitä mä puhun siinä, eli käykö katsoa se klippi, mä puhun muista asioista. Tässä vaiheessa, niin kuin Allan sanoi, se on ihminen, jolla on paljon kokemusta, se jääräpäisyys on se sun blokkeri. Ja kyllä mä nyt vittu osaan treenaa. No selvästikään et osaa, kun toi sun lihas on edelleen pieni. Sun täytyy tehdä päinvastaisia asioita. Me etsimään keinoja, me treenaamaan muiden ihmisten kanssa. Niin kun mäkin menin ton Andren kanssa treenaamaan, niin se laittoi mut tekee yhden jalan koukistuksia maaten. Semmoisessa vitun oudossa asennossa, että vittu laitoin itteni tämmöiseen vitun asentoon. Ja sit mä vittu nylkytin sitä mun yhtä takareetta siellä. Mä olisin, että jumalauta toi tuntuu, mutta mä tunnen kaikki ne kolme takareiden lihasta siellä niin kun eritettynä. Eli se oli niin kun, että mene muiden, älkää minkään jonneen, jolle kokemusta, vaan niin kun me kokeile eri tyyppien kanssa treenaa. Jokainen saattaa löytää sieltä yhden, kaksi pientä hyvää asiaa, mahdollisesti huonojakin asioita, mutta koetat poimia siellä niitä hyviä asioita itsellesi. Ja unohda sen, että sä osaat treenaa, koska ihan sama mikä se asia on, niin kuin treenaaminen, rahanteko, hyvänä ihmisenä oleminen, isänä oleminen, mitä ikinä näitä on. Suurin blokkeri sille sun kehityksellä on se, että sä päätät, että sä osaat jonkun asian. Kannattaa kuitenkin muistaa ihminen siellä, joka kuuntelee tätä. Aina sinnekin, kuinka pieni ja mitätön ja merkityksetön olento sä olet tässä koko universumissa, ja kuinka vähän aikaa sä olet ollut siinä universumissa. Mitä? 40 vuotta? Wow, sä oot 40 vuotta ollut tässä universumissa, joka on ollut vittu tuhansia vuosia. Sä et tiedä tästä paikasta juuri yhtään mitään, ja sä oot tehnyt tätä harjoitetta muutamia vuosia, toki hieno homma, mutta todellisuudessa, kun ihmiset aina ajattelee, että kyllä mä nyt osaan, niin se on semmoinen niin idioottimainen, egoistinen ajatusmalli, että niin blokataan kaikki mahdollinen uusi tuleva tieto, että päätetään, että mä osaan,
osaan jo tämän asian täysin. Voin kysyä vielä yhden asian. Kysy pois. Eikö sit, mä en ole vartavasten suonut ajatusta itse asiassa lihaksen kasvattamiselle siinä määrin, mitä mä haluaisin nyt luoda. Ja kun resurssit on huomattavasti pienemmät kuin olisi voinut olla esimerkiksi vaikka 5, 6, 7 vuotta sitten. Ota. Mitä sä tarkoitat resursseja, taloutta vai niin kuin siis? No resurssit, puhutaan kuinka paljon voi käyttää kuormia, kuinka paljon voi myrkyttää. Näin. Joo. Niin ne resurssit on huomattavasti pienemmät, niin silloin täytyy ruveta ajattelemaan sitä omalle keholle optimointia. Niin jos nyt niin kuin pääsääntöisesti lihaksen kasvattamisesta voidaan puhua ehkä muutamilla eri sellaisilla pääsääntöisellä harjoitustavoilla, esimerkiksi isot raudat, lyhyet toistot, isot raudat, pitemmät toistot. Mutta sitten jos ruvetaan tekemään silleen, että otetaan ennen kuin kokonaan tuosta yhtälöstä pois, nuo isot raudat kokonaan pois ja sellaiset isot myrkytykset kokonaan pois. Ja jopa otetaan se treenikaveri siitä yhtälöstä pois. Eli ei voi tehdä pakkotoistoja, ei voi tehdä aivan niin kuin feilureen asti mitään jalkakyykkyjä tai ei voi viedä sellaisia. Niin jos ruvetaan ajattelemaan sitä niin kuin yhtä toistoa sitten enää, eli pilkotaan se vielä pienemmäksi palasiksi, niin mikä sun mielestä olisi kaikkein tehokkain tapa, jos ruvetaan tekemään sitä yhtä toistoa? Supistus. Arvoa juurikaan sille negatiiviselle tai staattiselle, vaan supistamiselle. Mä perustelen tämän. Mä perustan tämän, ja tähän nyt laitetaan sitä tiedettä, ja jos joku lässyttää sen kommenttikieltässä vastaan. Eikö, mä kysyn tämän sen takia, koska mä haluan tietää. Joo. Toki mä voin olla täysin väärässä, sovitaan vaikka näin. Otetaan pekdekki esimerkiksi, tai vaikka rintalihas. Tämä on nyt se liikerata, eikö niin? Ja puhutaan tästä. Jos sun liikerata, koska yleensä näkee, että yritetään hakea mahdollisimman iso liikerata, ja pekdekki, se ei ole venyttävä liike. Me ei mennä salille venyttämään meidän lihaksia kuormaa vastaan. Me ei ole venyttelijöitä. Me supistetaan niitä kuormaa vastaan. Eli jos sä lähdet venyttämään liian pitkälle, se venytys jopa katoo sun rintalihakselta, saattaa mennä rintalihaksen jänteelle, ja se liike, joka tekee tämän, ei ole sun rintalihas, vaan se on pieni lihas nimeltä coracobrachialis. Ja sen takia esimerkiksi käsipaino flyssessa, että tunnet joskus tässä hauiksen kohdilla tuntuma, tämä tuntuu hauiksi, se ei ole hauis, se on coracobrachialis lihas, joka on lyhyt lihas, joka menee tuolla, ja se tekee tämän liikkeen, jotta sun rintalihas pääsee siihen kohtaan, että se pääsee ylipäätään supistumaan ja venyttämään. Eikä täällä se rintalihas ei tapaa mitään, se on muilla lihaksilla ja jänteillä, ja sä et halua mennä liian pitkälle sinne liikeradassa. Ja jos sä otat vaikka nyt sen, puhutaan yhdestä toistosta. Joo. Mitä luultavimmin, kumpi olisi tehokkaampaa? Se, että me otetaan paino tänne ja venytetään täällä, vai se, että me otetaan paino ja pidetään tässä näin ja jännitetään? Tää sattuu mun, nyt mä huomaan heti, että mun rintaleksi jännittyy ja aktivoituu. Joo, mä kysytän sen takia, että mä oon... No nyt sattuneesta syystä sitten ruvennut kuuntelemaan näitä aikansa isoja filosofeja. Mike Mentzeria kuunnellut vähän enemmänkin, niin sehän jakaa toista kolmeen eri osaa. Kyllä, positiivinen staattinen kyllä. Niin. Ja se tosiaan, niin, kun jos ajatellaan, että itse nyt henkilökohtaisesti en tietystä syystä pysty tekemään, jakaa sitä toistoa noin fiksusti. Mä joudun karsiin siitä ehkä yhden osan pois. Ihan vaan sen takia, että kuormaa ja painetta ei pysty pitämään niin kauan. Niin sun mielestä se olisi se lyhytaikaisempi supistus kuin esimerkiksi lyhytaikaisempi negatiivinen, että sä lasket sitä painoa alaspäin. Ei nimenomaan. Se liikkeen huippuosuus on se silloin, kun se lihas on kaikissa lyhyin, eikä se supistus. Niin, eli kädet osuu yhteen. Kyllä. Ja se melkein, jos mun pitäisi ottaa yksi osio noista kolmesta yksi pois, osio, niin, mä ottaisin varmaan positiivisen vaiheen pois.
Ja mulle tehtäisiin se sitten sillä tavalla, että autetaan. Positiivinen vaihe, että se joku auttaa mut tähän. Sitten alkaa sarja, jännitän ja lähden jännitän rintalihasta vaan niin pitkään kuin pystyn. Ja sitten taas autetaan ja mä jännitän. Eikä mä lähtisin tekemään näin. Sen mä sijaan, itsekin, että mä pumppaisin aina sitä. Mä olen itsekin päätynyt tähän samaan sen takia, koska jotenkin tuntuu, ei kaikki tee näin, mutta jotenkin tuntuu siltä, että kun itse teen, niin se, kun mä teen sen itse sen toiston, on se sitten, että mä vedän sen hauiksen tai vedän sen ylätalin alas, niin mä haluan vähän käyttää muitakin lihaksia siinä mukana. Mutta sitten kun mä oon saanut sen siihen niin kuin tavallaan pointtiin asti ja lähden pitää vastaan sitä, pysähdykseen pointtiin asti ja lähden vaan jarruttaa, niin silloin mä saan sen paremmin siihen itse kohdelihakseen, niin kuin tavallaan osumaan sen koko setin. Ja ei niitä niin kuin mielettömän paljon tarvitse tehdä, että jos sä vaikka jaksat pitää staattista se 5 sekuntia ja sitten laskea painoa 5 sekuntia, niin ei niitä hirveän montaa tarvitse tosiaan tehdä. Ei nimenomaan. Ja tässä oli itse asiassa hyvä, kun mä olin ollut Dorianin opissa, missä just nimenomaan tätä metodologiaa tehtiin. Ja sen jälkeen mä tulin Brasiliaan, täällä on sama tyyppi kuin Waldemar Guimaraes, ja se on... Waldemar! No niin, muuten. Mutta hän on Dorianin vanhoja ystäviä, ja tämä tyyppi auttoi meitä tosi paljon. Waldemarin ex-vaimo jopa auttaa meitä, se on mun ystävä, bla bla bla, pitkä tarina. Pointtina tässä on se, se laittoi mut tekemään hauis skottikonetta, mutta se ei ollut semmoinen niinku vapaa paino, että se saattaa mahdollisesti keventyä täällä ylävaiheessa, vaan nimenomaan semmoinen, että se niinku, mitä ylemmäs sen tuli, niin se kuorman rasitus oli koko ajan sama. Eli se laite piti sen koko ajan tasaisena, ihan sama missä kohtaa liikettä se oli. Ja me tehtiin aluksi toistoja, semmoisia niinku hyviä toistoja. Ja sitten se, mitä sä alettu tekemään, niin sä pidät tossa. Se alkaa tippua, se työn sen takaisin, pidä siinä. Ja se piti mut siinä supistavassa asennossa, niin kun siinä, pidät siinä nyt, niin kun pidät sitä staattista pitoa. Tiedätkö, kun se piste mut tekee 10 sekunnin staattisia pitoja, ja ne tuntuu niin kuin minuuteilta. Mut se repi, ja sit kun se oli ollut siinä staattisessa pidossa niin pitkään, se negatiivinen, ihan mieletön. Ihan sairasta. Siis mä luovutin ekalla kerralla. Mä sanoin, mä en lähde tekemään tätä. Siis sanoin, ei mitään vitu pillu. Tiputaan painoon. Lähdetään uudestaan. Fucking seuraava. Sitten se oli vitu semmoinen sali kersantti. Että jos mä epäonnistuin, että mä luovutin liian aikaisin tai jotain, se oli 10 punnerusta ja se oli nöyryytys siihen perään. Mä sanoin, oot sä nyt vittu tosissas, pitääkö mulla hankaa, että hävet saatana, kun ihmiset kattoo, okay, kun laittaa mut punnerta. Me ollaan samaa mieltä sitten tosta asiasta. Mä olen itsekin tullut tuohon samaan ajatelmaan. Mutta nyt sitten, jos lähdetään katsoa sitä tekemisen asteella. Se on aika aikaa vievää hommaa. Tai sellaista, niin kuin, että sun täytyy olla keskittynyt siihen asiaan. Mm-hmm. Koska jos sä teet toistoja silleen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sun pysyy se fokus aika hyvänä siinä. Teekö sillä niin kuin pam, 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 yes. Se ei tarvitse fokusta. Ei, mä tarkoitan mind fokus pystyy. Mutta sitten jos ajatellaan, että teet 5 toistoa, mitkä on 5 sekuntia staattista, 5 sekuntia, onko se nyt negatiivinen? Mm-hmm, joo. Niin. Se vaatii hillittömän määrän niin kuin sitä, puhutaanko nyt itse hillinnästä tai mistä lieneekään, mutta sitä mindsettiä, että sä jaksat oikeasti, että sä et lähde repimällä, tiedätkö, repimään ja tekemään, että vaan se, ja loppujen lopuksi myöskin, tämä ei kuulu tähän keskusteluun millään tavalla, mutta tämä on vähän relevantteja ihan vaan sen takia, koska miltä se näyttää. Jos me mennään tekemään tuota samaa ideologiaa kulmasoudussa vapaalla tangolla. Siellähän on aivan mielettömän pieni rauta. Sä otat sen raudan ja viet sen tuohon navalle. Sä oot kulmasoutua tekemässä tangolla. Niin sä lasket sitä alaspäin siitä ja sä irvistelet, napistelet menemään. Ja se kestää se setti 50 sekuntia. Ja sä oot aivan tuskissas. Mutta sehän näyttää toisen katsottuna siltä, että tuo jätkä vääntää menemään 50-60 kiloa. Vai että sä saa muuten pidettyä niitä staattisia siellä ylhäällä. Joo, mä voin täydentä, koska tää on aihe, jota mä rakastan puhua tässä. Ensinnäkin se, niin kuin Alan sanoi, että se vaatii fokusta, niin se et voi tehdä tuollaisella fokuksella 4 sarjaa per liike. Sä keskityt siihen yhteen. Sun verensokerit, se kuluu loppuun. Se kuluu loppuun. Sun pää ei. Toinen on se, että tää ei toimi niille ihmisille, jotka
elää, herää 7-8 töissä ja ne tulee 6 tilaa töiden jälkeen treenaamaan ja ne on vittu mennyt ja touhunut. Dude, sun täytyy olla levännyt, keskittynyt, valmistautunut tätä hetkeä varten. Eikä se ei sovi kaikille ihmisille tuommoinen high intensity. Näille ihmisille sopii se volyymipumppailu. Meidät vaan tekee määrällisesti tarpeeksi, että se tekee sen tehtävän, mitä toiselle ihmiselle mahdollisesti korkeammalla intensiteetillä se pienempi määrä olisi riittänyt. Nyt mennään tuohon pointtiin, niin kun puhutaan selänreenaamisesta ja D-hytistä ja tästä. Eli miksi mä sanoin, että mä ottaisin se positiivisen vaiheen pois? Esimerkki, ja mä keskityn sen staattiseen ja siihen negatiiviseen. Sä pystyt tehdä sen positiivisen, vaikka pullover-laitteessa, niin kuin nää Dorjeet, se mun tekee aina kyllä. Sitä, ja niitä negatiivisia pakkotoistoja sun muita, ja mulla on toisiakin laitteita, ja myöskin ylätaljassa on helppo tehdä noita, mutta kulmasoutu. Tää on sit taas se, että mä mieluummin laitan tällä hetkellä, olettaen itse, että sun tekniikka ja kaikki on kunnossa ja turvallista. Mieluummin mä otan liikaa painoa, että mä joudun rykästä sen ylös, niin kuin, että se positiivinen vaihe autetaan. Ja sitten mä jarrutan ja laitan kaiken effortin sen negatiiviseen. Eli jos sä näet niitä mun klippejä, kun mä tein niitä kulmasoutuja, tiedätkö, hirveän ison raudalta, tiedätkö, liian isolla raudalla tarkoitetusti, niin se pointti on se, että mä autan sen ylös ja mä käytän kaiken sen effortin sen jarruttamiseen. Ja se vaan tuntuu niin kuin repivän mun selkä auki. Ja se on ollut ylivoimaisesti avaava tekijä siihen, että mun selkä nyt yhtäkkiä niin kuin levähti. Et mä otin niitä, niin kun, mä keskityin sen negatiivisen. Jos sä otat iso raudan, niin kulma soutui, niin se menee vituiksi, jos sä keskityt sen negatiivisen, että sä oikeasti jarruta sitä. Et se on se pointti, että jengi tekee liikaa semmoista humppapumppajumppaa, tiedätkö? Joo, joo, kyllä mä ymmärrän, mitä se tarkoittaa. Mutta tästä päästään vielä sit yhteen kysymykseen. Sun mielipide siitä, kun nyt puhuttiin ylisuurista raudoista teknillisesti, niin onko se nyt sitten sun mielestä ok juttu, jos siellä muutkin lihakset haluaa työskennellä samaa aikaa, ne saa treeniä, fine, ne kasvaa, fine, pystytään käyttämään isompia treenipainoja, fine. Vai jättääkö tosiaan ne isot raudat kokonaan yhtälöstä pois ja tehdä vain ja ainoastaan, tai ei ehkä vain ja ainoastaan, mutta yrittäen, tehdä vain ja ainoastaan kohdelihaksella töitä. Se, mitä sä oot tullut treenaamaan, niin vain ja ainoastaan se tekee töitä. Mun mielipide taas tästä. Joo, taas siis mä sanonkin, mä kysyn mielipide. Sun tapauksessa kyllä. Sä oot vahva, sä oot tehnyt, sulla on lihashermutus, sä osaat tehdä liikkeet oikeassa, sä osaat kohdistaa, sä osaat pelata muut lihakset pois sieltä. Sun tapauksessa tämä toimii kyllä, jos me puhutaan 20-24-vuotias tyypistä, ihan sama kuinka monta vuotta siellä on treenissä tavalla pohjalla, niin sulla ei vaan ole tarpeeksi sitä lihasmassaa, sun voimatasot ei ole tarpeeksi korkealla. Esimerkiksi mä voisin sanoa näin, että jos sä haluat olla hyvä kehonrakentaja, niin sun ei välttämättä ikin tarvitse laittaa 200 kiloa enempää tankoon, mutta sä haluat päästä siihen painoon, että se voi olla 200 kiloa kyykyssä, maastavedossa, mahdollisesti jopa sinne raskassa kulmasoudossa tai lähellä siellä, että sulla pitää olla sitä voimatasoa ja sitä pohjaa tehtynä alla ja ylipäätään sitä lihasmassaa, jota lähtee hermottaa. Sun tapauksessa, ja myöskin tässä on se, että jos sä teet niillä isoilla raudoilla, niin kyllä loukkaantumisriskit ovat kymmenkertaiset. Ja se on diili, joka me joudutaan tehdä, että jos sä menet sotaan, niin älä kuvittele, että sä tuut sieltä välttämättä täysin ehinnahjon. Että se kuuluu tähän pikkusen. Sitten mulla on vielä yksi kysymys. Sun mielipide siitä, että kun sä menet sinne salille ja sä oot lämpärit tehnyt ja ruvetaan treenaamaan, niin kuinka tärkeää, tai missä tärkeysjärjestyksessä sä pidät sitä, että sä saat tehtyä esimerkiksi isommat lihasryhmät on hengästyttäviä. Eli annatko sä enemmän aikaa sille treenille? Eli tämä ei ole aerodynaaminen tai non-aerodynaaminen harjoitus, vaan sä annat niinku sille lihakselle aikaa levätä siinä setissä niin kauan, että sä pystyt tehdä se uuden kympin, tai mitä sä nyt ootkaan ikinä hakemassa sieltä. Niin siis sarjataukoa. Versus, niin sarjataukoa, joo. Versus se, että sä ajattelet, että nyt ollaan salilla, nyt tehdään ja treenataan kovaa. Sä oot todella hengästynyt, sä et välttämättä saa niitä sarjoja tehtyyn sen takia, koska sä olet niin hengästynyt. Näetkö sä vastaa kysymykseen tuossa?
Ei, no, mutta siis tästäkin on kahta eri koulukuntaa, niin sen takia no, jos et saa vaan... Toinen koulukunta voi sanoa sulle, että eihän se mitään reeniä ole, jos et sä hengästy ja saat niin aivan paskana, kun sä tulet sieltä ovesta ulos. No. Toinen koulukunta voi sanoa sulle, että no eihän sillä ole vittu mitään asiakasmerkitystä, että ootko sä hengästy. Jos et sä, jo puhutaan vaikka nyt sit, jos et sä hengästy kyykkysairasta, niin sä et kyykänyt vielä. Sä et ole, no ja kaikki me hengästytään, mutta me puhutaan nyt niin kuin out of breath, eli siis tarkoitan sitä, että sun jalat tekis, mutta sun keuhkokapasiteetti ei riitä siihen. No vaan sä tarvit enemmän niin kuin aina, taukoa. Aina. Keuhkot, sit kun keuhkot on palautunut, sit sä voit vasta aloittaa toisen sarjan. Et sun joo, syke, se... sykehän voi olla vittu tuntejakin vielä. Joo, kyllä. Mutta ei, siis keuhkot. Tässä nyt pois se, että mahdollisesti aloitan tuosta niin kuin Miloksen valmennuksen, ja sieltä tulee Giant-sarjoja. Ja tää on sit eri metodi, elikkä... Ei ole vain yhtä oikeaa polkua. Ei olekaan, joo, niin kuin, mä tiedän. Näin, joo. Tätä voi tehdä monella, mutta mietin nyt, minkä takia sä aloitat toista sarjaa, jos et sä vielä edellisestäkään palautuu, niin sä et pysty suoritus, niin kuin, koska sä tiedät voimannostajana myöskin se, että no. Mitä enemmän happea sulla on, sitä vahvempi ja kestävämpi sä olet. Et jos et sä pystyt ottaa sitä happea, niin sä pystyt toteuttamaan se lihaksen funktio. Se lihas tarvitsee sitä happea. Että ja jos et sä oot treenin jälkeen paskana, jos sä kävelet sä niin okei, tää on okei, jos sulla on olkapääreeni, tiedätkö, joka on pieni lihasryhmä, joka ei kuluta susta niin paljon energiaa, mutta jos sä kävelet jalkareenin jälkeen, niin kun oikeesti jalkareenin jälkeen kävelet sillä niin kuin normaalisti salilta pois, älä valita, että sun jalat ei kasva, koska sä et ole vielä treenannut niitä mun mielestä, tiedätkö, että kyllä se pitää näkyä. Sulla pitää olla nyt se strutsi vittu naamassa, kun sä tulet siellä. Kyllä. Eli takat housussa kävelytyyli, kun lähdetään salille. No ei sen tarkoitus, että sä tähdisit jalat kramppaa, mutta niin kuin, et sä voi voida hyvin, jos sä suurimman ison kehon lihaksistosta treenaat niin kuin sä et sä tehnyt. Ja siis se ei todellakaan tarkoita sitä, että sun täytyisi tehdä lisää. Sun täytyy tehdä kovempaa, koska mun, no, joku ihminen, joka on eri mieltä, niin mun YouTube-kanavalla on video. Se on mun viimeisimpi jalkareeni video, että mä puhun englantia tässä. Mutta mä voin väittää näin, että te ette hirveän helposti löydä kovempaa jalkareeni videoa YouTubesta. Niin kuin intensiteetin kanssa. Et mä, se alkaa sillä, että mä aloitan kyykyt 2.20. Failureen asti pakkotoisto, levyt pois, 180 failureen pakkotoisto, levyt pois, 140 failureen. Mun kyykkysarja kestää 7 minuuttia. Niin, ja mulla on sen takia mulla on se kypäräkin päässä, koska mä näen tähtiä, mä en kuule enää mitään, tiedässä mä oon... niin kuin, ja mä teen yhden sarjan, mulla menee 7 minuuttia siinä sarjassa, mulla menee ehkä toiset 7 minuuttia lämmitellessä, eli mun jalkareeni voisi kestää kokonaisuudessaan 15 minuuttia, ja mä en todellakaan kävele hymyssä suin ja hyvin sieltä pois, eli se ei välttämättä tarkoita, että täytyy tehdä enemmän, sä voit tehdä sen oikeasti myös intensiivisesti. Mutta ajattele sitten tapausta, missä jalkatreeni on suorittamassa samaa treeniä, 75-kiloinen mies, 110 kilon mies. Nyt puhutaan lihaksikkaista miehistä. Joo. Toisella miehellä on 110 kiloa lihasmassaa, toisella on 75 kiloa lihasmassaa. Me ruvetaan tekemään sitä. 75 kilonen mies, hän palautuu huomattavasti nopeammin niistä seteistä. Sen lihakset ei tarvitse niin paljon sitä happea. Ja kyllähän se tietysti on harjautunut se 110 kilosen miehen sydän ja keuhkokapasiteetti, mutta ei se kuitenkaan mikään hevonen ole. Ei se pysty samanlaiseen palautumiseen sen toisen treenin kanssa, treenaajan kanssa. Ootko samaa mieltä? On, ja tähän vaikuttaa myöskin steroidit, naturaali ja ei. Koska kuurin päällä se on paljon, jengi luulee, että kuurin päällä on helpompaa treena. Ei, se on paljon kivuliempaa. Mutta ootko sä huomannut tuossa, että onko sulla muuten ikä vaikuttanut tuohon niin kuin palautumiseen sarjasta tai hengästymiseen sun muihin? Ei, mä en pysty vastaamaan tuohon, koska siis mä en ole treenannut kovia jalkatreenejä sitten vuoden 2016. Mä ehdin Maikin kanssa treenaa kovia jalkatreenejä vajaa vuoden, ja sen jälkeen se on ollut sellaista lepsuttelua. Mut nyt mä yritän tällä niin kuin metodilla, että mä jaan ne toistot, tai toiston mä jaan, ja mä käytän sieltä vaan kahta osaa, eli mä en edes käytä koko 100%, vaan mä käytän vaan kahta osaa siitä toistosta.
mitä mä koitan näille muille, niin sitten niin lähtee suorittamaan. Mä haluan antaa sulle tuohon yhden vinkin, mitä mä oon käyttänyt. Siis, tää, mä käytän tätä valmennettavia myös, ja tämä on mitä Dorian opetti mulle, että jos maailmanmestari opettaa tämän mulle, niin I think it's gonna be solid, you know. Eli nyt puhutaan, aina kun sä otat, vaikka nyt, jos on vaikka takareisi tai etureisi, rintalihas, latissimus dorsi, kädet voidaan pestä pois tästä, mutta on sielläkin tuettu liikkeet, mutta tee yksittäisnivelliike aina ensiksi, eli rinnalla se on pekdekki. Takareille se on koukistus mieluiten istuen, etureille se on ojennus, latissimus dorsille se on pullover. Eli otat kaikki ne muut lihakset aluksi sen pois, niin kun, et ne edes pysty sen liikkeen puolesta toteutumaan, ja kohdista se rasitus pelkästään sille sun kohdelihakselle. Sen jälkeen, kun sä oot tehnyt sen pekdekin, sit meet punnertamaan vaikka rinnalla tai koneella, tai sit sä meet kyykkäämään, kun sä oot tehnyt ne takareidet ja etureidet, niin kuin, tai selkää meet tekee sen pulloverin jälkeen vasta, kun se on jo paukutettu täyteen lämpöä, se aktivoituu paremmin, se on verenkierto, hermotus kehittynyt, herännyt henkiin, niin ota aina alkuun, jos sä teet varsinkin tuota metodologiaa, että sä niin kuin jaat sen toiston oikeasti osiin, niin kohdista se aina ensiksi. Se on mulla ollut semmoinen niin kuin hands down toimiva juttu. Joo, se on itsellään siis, no ehkä mä kutsun sitä tyhmäksi vähän vanha-aikaisesti esiväsytykseksi. Just näin, eli itse olen ruvennut tekemään sitä silleen tosiaan, että ennen moninivelliikettä, niin kuin jaloista puhutaan, niin mä käyn tekemään sen eristävän, eli etureisijumpalla mä käyn tekemään ne reisiojennukset, ja mä teen ne niin silleen oikeasti esiväsyttävästi, että mun ei tarvitsisi käyttää niin suuria kuormia sitten siellä. Mä keskeytän, mä kysyn sulta, miten sä esiväsytät sun etureille, koska mulla on ongelma se, että vois käyttää järkyttävän määrän painoa, ja sit jos tää alkaa niin kylmiltä hakkaa, niin se tuntuu mulle jopa vähän epämiellyttävältä. Mulla on sit varsinkin, kun ne etureisen laitteet vaihtelee välillä, kun käy julkisilla saleilla, niin onko sulla tohon jotain keinoa, mitä sä niin esiväsytät sun etureille? Siis mä käytän tuota samaa metodia, eli mä otan sen vähän niin kuin treeniliikkeenä, mutta mä en mene lähellekään niin kuin sellaisiin efortteihin sen kanssa, mitä tehdään sitten niin kuin tavallaan siinä itse liikkeessä, pääliikkeessä. Mutta joo, mä teen staattisen, mä lämpään tietysti, tiedätkö, sellaisen lihan lelupainolla, mutta sitten mä nousen. Tarkoitus lämpää niin kuin 20 toistoa, että sä niin kuin paukutat kunnolla? 15-20, enkä mä edes niin kuin ojena ihan ylös asti tai tuu ihan alas asti, mä pidän sitä vähän niin kuin koko aikaisin siinä. Mutta keskityn ehkä enemmän siihen, että kroppa on niin kuin oikeasti paikalla ja reidet heiluu. Mutta sitten mä sen jälkeen mä teen niin kuin vähän isommalla kuormalla sillä, että mä joudun irvistelemään ja mulla tulee hiki, niin kuin kun mä pitelen sitä rautaa sinne ja lasken sen alas sinne. Niin kyllä niin kuin viimeiset, kun mä teen, niin kyllä näin vähän niin kuin tippuu sieltä. Okay. Mutta sitten taas toisaalta, kun mä lähden tekemään hakkiakin esimerkiksi, niin sieltä jää sellainen 50-70 kiloa pois. Jep. Tähän tärkeä juttu, mitä me ei puhuttu, kun me puhuttiin tästä toistojen jakamisesta, niin pitää, mä haluan vaan, että ihmiset, jotka kuuntelee, ja ehkä ottaa tätä vinkkejä vastaan, niin staattista vaihetta liikkeessä ei aina ole, ja just kun Allan sanoi, että se pitää siinä, että se ei päästä yli sinne venytykseen, missä se rintalihas ei senä aktivoidu esimerkiksi. Eli aina jos te teette liikkeet, että me harjoitetaan kehonrakennusta, me yritetään kohdelihakseen luoda sitä kasvuärskettä, niin älä päästä kesken sarjaa sitä lepäämään. Esimerkiksi kyykyssä ollaan jalat suorana, hahkikyykyssä ollaan jalat suorana. Siinä ei mitään rasitusta silloin. Eli mieluusti pidät sitä koko aika siinä niin kuin liikkeessä. Joissakin liikkeessä meillä on se staattinen pito, esimerkiksi pekdekki, pullover, ylätaljat. Kulmasoudussa se on aika haastava, jos et sä teet pienellä painolla. Esimerkiksi tankopenkkipunnerussa ei. Et sä oikein pääse tässä aktivoimaan. Eri asia, jos on jotain supistavia punnerruskoneita, niin siinä sä voit koittaa supistaa sitä. Mutta huomioikaa se, että missä vaiheessa niin kun lihas pääsee lepäämään. Esimerkiksi mitä mä oon näyttänyt tosi monelle, muun muassa kovodimassa kolmosen, treeniohjelman videopastuksessa mä just sanoisin, että tosi usein sitä näkee, että jengi tekee skothauskääntöä ja se ylävaihe on tälleen, käsipainolla. Mutta se paino on tässä, ja mihin se paino vetää? Se on maan vetovoima, ei se vedä kaapelina, vaan se painaa sun alaspäin. Ja tässä se pääsee hauis lepäämään, ja tää on se lyhyin vaihe sitä hausliikkeestä, kun se on lyhympänä, se on se aktiivisen, mistä se tärkeä vaihe, mistä me puhuttiin. Niin se skothauskäännön loppuvaihe pitäisi olla tässä asennossa, eli se niin kuin
avaa sitä sun hauista, eli sun täytyy olla tietynlaisessa kulmassa vähän ylitse sen penkin niin sanotusti. Ja tosi useasti ne tekee ja vetää kropalla sitä hauista tälleen. Mutta tämä on just se, niin kuin, mitä mä sanon, että niin kuin vaatii sitä fokusta, sitä mindsettiä. Että niin kuin, se ei vaadi kovin pitkää aikaa. Esimerkiksi vaikka nyt puhutaan jalkareinistä hakissa. Se ei vaadi kovin pitkää aikaa, kun sä lukitat sun jalat ja sä annat 2-3 sekuntia löysää niille silleen, että sä oot levossa. Niin ne jaksaa huomattavasti enemmän kuin se, että sä et antaisi sitä 2-3 sekuntia. Ja se vaatii ihan vitusti, tiedäksä, niin kuin sitä mindsettiä, että sä vaan lyöt, ja varsinkin sitten, kun tehdään hidasta toistoa. Sä niin vittu mielellään haluaisit antaa siellä ylhäällä sen sekunti tai kaksi. Mutta kun sä tavallaan otat sen pois ja se lähtee kuminauhana, lähtee takaisinpäin sieltä, niin se on aika vaikea. Tässä on hyvä pointti se, että jos puhutaan vaikka hahkikyykystä, niin sitten kun sä tiedät, että seuraava mä enää saa, sit ota 1-2 sekkaa taukoa, keuhkot täyteen ja haa ykkönen. Ja sit voit hakea ykkösiä siinä niin kuin kokeilla vielä saada. Joo, no tässä nyt taas tullaan siihen kun omaan limittiin, eli tää on se mun raja, mihin mä jätän. Okay. Siinä kohtaa, kun mä en treenaa kaverin kanssa, ja mä en niin kuin tavallaan, mä en uskalla viedä sillä paineella, mitä se tarvitsisi vielä niitä ykkösiä, mä en uskalla viedä, niin siinä kohtaa menee se mun kierrosajanti. Joo, hei! Hypätään ihan aiheesta nopeasti toiseen. Mennään aasin silloin. Joo, ihan vaan nopea. Onko sulla vielä se koira etsimässä hoitopaikkaa? Ei, mä löysin sille kodin. Okei. Mä mietin. Mikko sitten. No niin. Ihanan kodin, mutta toki se on harjoituksessa tai se sellaisessa kokeiluversiossa vielä, että mä mennään silleen, että se on 2 viikkoa siellä ja sitten katsotaan. Nyt tänään oltiin puhelimessa ja kaikki on mennyt loistavasti. No niin, hyvä. Mutta mä mietin, että se tosiaan se kaatui siihen, että... Se tosiaan se kaatui siihen, että se oli niin paljon yksin. Mulle ei vaan kerta kaikkiaan riittänyt aikaisin. Ja sitten se tuntuu sydämessä, tietysti, kun sä pidät sellaista vauvaa monta tuntia yksin. Mulla on vähän semmoinen tilanne tällä hetkellä, että meillä on ne koirat ja kissat ja meni hyvin, mutta no tänään eilen koirat söi mun lempparihupparin ja tänään ne söi mun blenderin. Niin kun... Elämä on. On ja nimenomaan ja mun... Mä oon ollut vähän yliväsynyt ja mielessä on ollut jonkin verran paskaa, että mä oon ollut paskakasa ja mä en oo osannut niin kuin, Timo nyt rauhassa, älä hermostu, että kun mä painan pitkää päivää töissä ja energiat anna kaiken sille, että kaikille meillä on kaikki se, mitä me tarvitaan ja kaikki laskut tulee maksettua sun muuta, niin sitten ei ole ollut enää ehkä energiaa antaa niille koirille niin paljon, että ne ei ole yksin, niillähän on helvetti, niillä on täydelliset olotilat, nehän syö hemmetin hyvää ruokaa meillä joka ilta ja kaikki, mutta mulla ei ollut voimavaroja kouluttaa niitä nyt sen verran, mitä joo, ehkä pitäisi, että se on ollut mulle sellainen. Kaikissa tällaisissa elämä haastaa meitä tavalla tai toisella, ihan jokaista, sitäkin ketä on syntynyt kultalusikka perseen poikittain. Kaikille tulee epämiellyttäviä vaiheita ja vaikeita vaiheita, mutta itseäni aina auttaa, että se on väliaikaista. Siis se on oikeasti, kun sä sanoit tuossa, että elämä on ollut täällä miljardeja vuosia, mitä lienee. Ja me ollaan ollut täällä 40 vuotta, sinä ja minä vähän yli. Kaikki on väliaikaista. Me, sinä, kaikki me ollaan väliaikaista. Se hetki siinä, mikä tuntuu, että ei lopu koskaan, tai mä puuran tätä nyt, eikä tämä tästä paremmaksi muuttu, tai... mikä lienee, se söi sun palkkaria vituttaa ja se fiilis, mikä kaikki on, se menee ohi. Kaikki, ihan kaikki, se menee ohi. Ja sen jälkeen aina tulee uusi fiilis, uusi asia, mikä tahansa. Silloin kun sä tunnet niitä hyviä asioita ja sellaisia, just näitä positiivisia juttuja, niistä pitäisi ottaa enemmän irti. Mä haluan kertoa tähän yhden hyvän opin, jonka mun hyvä ystävä Toni Hakala on kertonut, sopii tähän aiheeseen. Ja tosi useasti mikä on meidän isoin ongelma? Ja jos olisi vaan rahaa enemmän, niin sitten olisi. Ja anna rahaa. Ja tämä on meidän, mikä pyörii. Ja ihmiset ei ymmärrä, kuinka helvetin rikas sä oot. Ja mä kerron sulle tänään nyt tässä, kuinka rikas sä oikeasti oot. Sovitaan näin, että
Mä annan sulle 1 000 000 000 euroa. Wow, dude, kela mihin kaikkea sä voit laittaa sen. Mutta se 1 000 000 000, sulla on vaan vuorokausi aikaa käyttää se. Ja huomenna sä kuolet pois. Niin. Haluatko sä sen 1 000 000 000? Vai onko se, että sä heräät huomenna, sulle arvokkaampaa se, että sulla olisi 1 000 000 000 nyt? Se alkaa aika nopeasti kelaa sieltä, no helvetti soiko, että mä heräsin tänä aamuna. Mä saan yhden päivän taas. Huomista ei ole meille kelleen oikeasti luvattu. Se, kyllä. Ja me kaikki saadaan tietää tarinoita, jotka päättyy näin. Kyllä. Sä saat soiton, saat viestin ja se napsaudu tapahtuu, sä oot silleen, että se loppu tuolta. Niin kuin, se loppu. Sä et enää soita sille. Sitä ei ole, aivan. Että se on niin arvokasta, että me herätään tänne joka aamu, että on kiitollinen siitä oikeasti. Kyllä, mutta se on vaikea olla kiitollinen pienistä asioista ja itsestäänselvistä asioista, jos ei niistä itsellensä muistuta. Koska se asia, että kun sä lähdet tämän podcastin jälkeen, sä menet vessaan ja menet paskalla ja pyhit itse perseessä, niin joku on tuolla, ketä ei vittu siihen pysty. Se on paskat housussa venannusta hoitsuun 2 tuntia. Ja vittu ei kerta kaikkiaan vittu pysty. Ja se on pieni asia, mutta se on ihan vitun kiitollinen olisi, jos se olisi saanut putsottua paskat pois perseestä. Jep. Niin kuin näitä pikkujuttuja, mitkä ei niinku... ne on meille itsestäänselvyyksiä, koska ne on jokapäiväisiä asioita. Mutta ne on hienoja asioita. Ne on silti tosi tärkeitä arvoja. Jos meistä kaikki osaisikin aina muistuttaa itsellensä, että ah vittu minä hengitän, ah mun silmäni aukeaa, että me haltais kaikki tällä vittu ihan kuin luria, liria, lara. Mutta silloin tällä, jos sä osaat laittaa asioita perspektiiviin, vaikka sen kerran kuukaudessa ruveta kelaa, että vittu, mulla on terveys tallella, mulla on duuni, mulla on auto pihassa, mä saan toteuttaa itteeni, mulla on ehkä tyttöystävä, muksu, mitä lienee, ja kaikista näistä, niin kuin ollut pienistä asioista, ihan siis jokapäiväisistä pikkujutuista osata vaikka kerran kuukaudessa sanoa itsellesi, että vittu, mulla menee oikeasti hyvin. Se kantaa sua jonkun aikaa, kunnes taas tulee se hetki, että vähän katselet ympärillesi. Mm. Ei tuu sellainen, no vittu, kun pitäisi olla niitä 1 000 000. Niin kuin naapurillakin on merissu, no mullakin pitäisi olla vähän komiampi ja uudempi merissu. Kyllä niitäkin varmaan tulee, mutta se ei tunne ehkä ihan niin ahista. Ja mulla on kadonnut semmoinen... materialismi, pitää olla jotain vitun lenkkareita sun muita, tiedätkö, niin kuin että dude, mulla on kengät, okei, no niin, no mä pärjään noin, tiedätkö, niin kuin, että semmoinen on musta kadonnut. Mä haluan tähän ihmiselle sanoa semmoisen ajatusmallin, jota mä hoen omaan päähäni, niin kuin mä aina sanon, että se on omia, ja hoen itselleni asioita, niin kuin aivopesen itteeni, ja tällä ajatuksella mä oon jopa motivoinut itteni niin pitkälle, mä oon saanut itteni melkein burnikseen asti, että mä oon niin kuin ihan ylikuormittunut, koska tällä ajatusmallilla mä oon vaan saanut itteni tekemään asioita. Meillä on aina ongelmia. Sulla on ongelmia, mulla on ongelmia ja kaikilla meillä on joku ongelma. Joku meitä harmittaa aina. Mut kysy itseltä se asia, mikä sua tällä hetkellä harmittaa. Parisuuden. Laskut tippuu postista. Mikä ikinä, että se sun koira se syö vittu sun tavaroita. Onko se ongelma vai onko sulla vaan töitä tehtävänä? Jos sä pystyt ratkomaan sen sun ongelman sillä, että sä istut sen sun kumppanin kanssa ja keskustelet siitä sun huonosta parisuhteesta, tai sä menet tekemään ylimääräisen työvuoron, että sä oot enemmän rahaa, tai sä vietät aikaa sen koiran kouluttamiseen. Onko sulla oikeasti ongelmaa vai onko sulla vaan töitä tehtävänä? Oikea ongelma on se, kun sä saat sun friendiltä viestin, että Janne on kuollut. Mm. Ja Janne ei enää ole. Jannella on oikea ongelma, koska Janne ei enää ole olemassa. Janne perheellä on ongelma, Janne lapsella on ongelma, koska hänen isä kuoli. Tämä on ongelma, asia, johon sä et itse omalla työlläsi kykene vaikuttamaan. Ne on oikeita ongelmia. Mutta jos sä pystyt ratkomaan sen sun ongelmasi oikeasti sen sun omalla tekemisellä, sulla ei ongelma, sulla on vaan töitä tehtävänä, joten älä valita, mene töihin. Nyt kun päästiin tällä vähän syvällisempiin aiheisiin kuin podimaailma, niin jos sun pitäisi tavallaan antaa työkalu tällaiselle normaali ihmiselle, ketä tekee 8-4 töitä ja silloin just se naapurin mersun kateus, mutta ei ehkä niin kovana ja
muijakin on vähän tuhdimpi kuin tuo naapuriemäntä ja mitä lienee, kaiken näköistä tuollaista pikku ja asiaa, mikä jäynää ja kaveri on ehtinyt jo hyvään ikään, ettei ole enää siinä niin kuin ihan kaikkeen maailman parassa tikissä, niin jos on pitäisi antaa yksi työkalu, sulla on minuutti asiaa aikaa puhua sen kaverin kanssa ja muuttaa sen maailman käsitys. Mitä sä sanoisit? Jos puhutaan onnellisuudesta vai? Puhutaan siis sillä tavalla, että mitä sun pitäisi tehdä toisin, voisitko sä tehdä jotain toisin, voisitko sä parantaa tai tarvitseeko sun edes parantaa? Okei, otetaan minuutti aikaa, kokeillaan. Okay. Me leikitään roolileikkejä. Ja tästä tulee nopea, asiatäyteinen minuutti. Dr. Phil, test original version. Okei, okay, eli sä oot nyt tää ihminen, jolla on ongelmia. Mulla on minuutti aikaa. Kyllä, ylipainovaivaa ja emäntä ajanut pillua. Ota nyt. Okei, minuutti alkaa nyt. Moro Allan, no mikä on? Mitä ukkoa menee? Kaikki on päin vittua. Vittu, en ole saanut pillua, en edes muista milloin. Ja naapuri osta vittu hienon mersua, vittu musta hienon mersua. Meillä on vittu vuorten raiskaava Toyota. Mitä me teemme? Miksei sun vaimo antanut pillua? Mä oon näin lihava, en mä tiedä, kun ei toi munakaan tuota näkynyt vähän aikaa. Nyt menee arvokkaat sekunteihin, mistä on. No. On 25 sekkaa aikaa, odota. Okei. Okay. Pillu on se, mitä sä haluat. Kuule, aluksi mä sanoin, että meidät huoriin tästä. Haluat sä helpottamaan ne sun pahimmat vaivassa. Sen jälkeen juokset sieltä kotiin, niin sä poltat sitä sun rasvakerrosta. Ja ehkä sit sen jälkeen, kun sä oot saanut semmosen itsetuntokoulutuksen siellä huorissa käymisestä ja pillun saamisesta, ehkä sä saat itses hyvään kuntoon ja sit sä voit antaa sun muijalles munaa. Vittu, meni huonosti. Sorry bro, nyt. Ei tästä nyt, ei myös kun terapeuttia tullut. Meni vittu puolet repeilyks, mutta... Naura sun ongelmille. On siinä se terapeutti, saatana. Ai vittu. Se olisi voinut onnistua, mutta kun sun täytyy saada sen loppuun, että kun ei toi munakaan toimi, niin siinä vaiheessa mä kyllä, no mitä mun pitää tehdä? Pitääks mun tulla imeä se kovaksi, saatana? Ai vittu. No niin, nyt on maailma parannettu ja naapurikateuskin on parannettu. Mutta okei, jos me puhutaan ihan realistisesti tuosta, niin ihmiset, niin kuin me puhuttiin sit niin kuin intohimosta, tiedätkö? Se on mun keurakennusosa, missä mä saan eniten kiksejä. Se on parasta vittu, kun mä saan laittaa tonnin testoon ja mä nappaan kaksi anadrolia ja mä vittu tekee sitä kulmasoutua. Mä oon jumala siinä, mä oon jumala, sä et vittu koske. Mä ymmärrän. Pillukaan ei ole yhtä hyvää tunne kuin se, kun mä vittu ryin sitä kulmasoutua. Se on mun intohimoa. Ja se ei ole välttämättä sitä, että mä oon ihan androgeeneissa ja testuissa ja jee, mahtava olo, vaan se on vaan, mä rakastan tehdä sitä. Niin mä sanoisin ihmiselle, jos joku oikeasti kysyisi mut tolleen, niin kysyisin, no, jos sä voisit tehdä ihan mitä tahansa, sulla olisi mitään rajoitteita, mitä sä tekisit? No, sit se ihminen saattaa sanoa ehkä, niin. No musta olisi kiva kyllä vitsi vaan mennä matkalle ja käydä Kreikassa. Mä oon aina halunnut nähdä Pariisin ja mä haluaisin käydä jossain Afrikassa safarilla nähdä niitä leijonia, tiedätkö? Ja sen jälkeen olisi ehkä kiva joskus kokeilla sillä, että eläis viikon jossain saarella ja tunti se. Niin kuin, okei, okay. Sä selvästi kerrot, sä tiedät, mitä sä haluat tehdä sun elämällä. Mikä sua estää? Meillä on kaikilla ne mahdollisuudet. Raha, okei. Okay. Sun täytyy mennä töihin. Tee suunnitelma, miten saat kerättyä. Sä voit aluksi käydä siellä Kreikassa. Tee puolen vuoden suunnitelma, miten sä keräät rahaa, sä teet ylimääräisiä töitä. Että sulla ei tässä ole ongelmaa. Sä tiedät, mitä sä haluat. Sulla ei ongelmaa. Sulla on vaan töitä tehtävän tavallaan, mitä mä sanoin. Mä lähdin tälleen, kun kysyin, että jos sulla on mitä tahansa, mitä sä voit tehdä, mitä sä tekisit? Koska jos joku kysyy multa, mitä mä haluan tehdä, jos mulla on mitä tahansa, mä voisin tehdä. Mä sanoisin, että mä haluan siellä omalla farmilla ja mä haluan harrastaa kehonrakennusta. Wow, no, basically, you know, ei tätä kukaan keksinyt mulle, vaan mä itse mietin, mitä mä haluan tehdä, ja mä sen toteutin. Musta siisti, jos olisi jossain Brasiliassa aurinkojen alla, no ei se tapahtunut tälleen. Mä tiesin sen kyllä nuoremmalla iällä, että mä haluan elää jossain palmujen alla, missä ei ole näin, niin mä haluaisin, että kehonrakennus olisi mun ammatti jossain merkityksessä. Mä saisin tehdä tätä hommaa, koska mä rakastan, tästä mä sain niitä kiksejä. Et mä oon suunniteltu, ei se tapahtunut heti, mutta vuosien aikana. Ootko ikinä ajatellut, että sä lisääntyisit? Lapsia.
Lisääntyminen tarkoittaa lapsia. Niin. Toistaiseksi. Toki nyt on keksitty uusi sukupuoli sun muita. On, joo, joo. Kyllä, ehkä tämä lisääntymismetodi. Jos puhutaan nyt ihan perinteellisistä asioista. Okei, okay, puhutaan ihan täysin rehellisesti. Se olisi helvetin iso hyöty, jos Melissa vaikka tulisi raskaaksi ja se saa lapsen, niin me saadaan viisumi. Me saadaan Brasilian kansalaisuus. Mä voisin lähteä heti näkemään mun vanhempia, kun lapsi on syntynyt. Kaksoiskansalaisuus sille Suomesta. Mä en tällä hetkellä pääse lähteä Suomeen. Mä en pysty nähdä mun vanhempia. Mä en pysty mennä Brasiliasta tällä hetkellä mun viisumin takia. Mä voin lähteä pois. Mä saan olla tällä laillisesti, mutta mä en pysty. Tai mä saan ehkä ekstra luvan, jos on niinku hakee hakemuksen. Mun täytyy mennä tuon kautta. Ja hirveen byrokratia. Mä en välttämättä pääse takaisin. Siinä voi tulla ongelmia. Toki pystyy aina vähän niinku vitkutella näin. Mutta se olisi niinku clear. Kaikki selvä. Ei enää ikinä ongelmia. Et on myös joitain viisumeita, jotka kestää 10 vuotta. Otetaan toi tosta pois. Otetaan toi. Sä et hyödy siitä mitään. Toi Andreas, mun treenikaverissa kysyi, että haluatko lapsia. Sitten kysyi ihan, miksi et sä haluu. No ei, siis mä en kysy tätä niin kuin millään sillä mielellä, että juu tai ei, mutta mä haluan vaan kuulla, mitä sä oot mieltä asiasta. Oletko sitten sun kumppanin kanssa ikinä puhunut asiasta? Joo, ei kumpikaan niin kuin haluaisi. Ei tavoitteellisesti ainakaan halua tulla vanhemmaksi. Jos se tulisi, ei me aborttia tehtäisiin, vaan meillä on sitten se 9 kuukautta aikaa siinä niin kuin tehdä semmoinen suunnitelma, että tuossa on nyt sitten lastenkasvattaja, ihminen palkataan, tiedätkö, ja varmaan niin kuin omat Brasiliassa saat ihan hyvää koulutuksen, jos sulla on rahaa, että sitten hankitaan yksityisopettajat sun muut sinne, ja pitäisi tehdä elämän valintoja ja suunnitelmia eri tavalla, ja olisi taas varmaan yksi lisämotivaatio tehdä enemmän töitä täällä, että niin kuin, no sitten joo, kyllä. Mutta niin kuin, kyllä mä niin kuin tänäänkin aamuna vedin kondomin kullini ympärille, kun kiipesin muiden selkää. Niin, varmuuden vuoksi. Niin, että mulla toimii mälli ja näin, ja niin kuin, et en mä sitä kondomia huvikseen käytä, mutta en mä, et jos se nyt sitten tapahtuisi, niin ei mulla kävisi varmaan hetkeäkään mielessä kuitenkaan, että niin kuin, et mä sanoisin ikinä kumppanille, että jos kumppani sanoisi, että hän haluaisi niin kuin sitten ottaa, että hän ei ole valmis tämmöiseen, niin emme oikeastaan edes siinä laittaisi vastaakaan. Okei, no, mutta saataan ehkä tällaisessa suoritusputkessa tällä hetkellä. Sanotaan sitten, että sä oot enemmän niin kuin tälleen, sä oot saanut enemmän aikaiseksi niin kuin omasta mielestäsi niin kuin silleen, että sä oot vakaalla pohjalla. Tuntuuko susta siltä, että sä voisit ikinä ajatella asiaa niin kuin tekemällä tehdä lapsen, siis että sinä haluaisit, että sinun legacy jatkuu. Toi on kaunis, miten sä sanoit ton. No mä en tiedä, ootko sä nähnyt, täällä on ollut naapuriskidejä, jotka on niinku meidän pihalla pyörinyt, tiedätkö, Instagramissa on jotain postaillut. Meillä on niinku tommosia naapurilapsia, ne on 8-9-vuotiaita, ja on niiden kanssa paljon leikkinyt ja touhunut ja tälleen. Vitun rasittavia. Onhan se välillä kiva, ne tulee vähän pelata fudista ja touhuta näin, mutta tuun niin kuin niiden kanssa vääntää, niin kyllä mulla on aika energiat loppu sen jälkeen ja niitä joutuu välillä. No niin, painukas nyt kotiin siitä, että se tyyli joudutaan hätyttää niitä ja tälleen. Et en mä tiedä, siis maailmassa on myös paljon lapsia, joilla ei ole vanhempia. Mä en todellakaan näkisi huonona. Et sanotaan näin, mennään niin kuin sanotaan, että mä oon tässä toimintaputkessa 10 vuotta. Mä oon just täyttämässä 40. Sanotaan, että mulla on taloustilanne tai semmoinen työtilanne, että all good, ei tarvitse stressaa ja näin, asiat hoituu ja näin. En mä näkisi millään tapaa mahdottomana asiana sitä, että mä vaikka adoptoisin jonkun. Mä kuitenkin, vaikka kuinka rankka tyyppi mä oon ja millaisen kuvan te olette saadukkaan testotimosta, niin mä oikeasti haluan tälle planeetalle hyvää ja ihmiselle hyvää. Että jos mä sanon, että läskit on persestä ja joku sitten pauttaa mielensä, niin voi voi. Mutta todellisuudessa mä oon niin kuin rauhan ihminen ja vaikka kuinka mä sanon, että mä otan naapurin pään ja tunkee se mun sähköaitaan kiinni, kun se ei ole mukaan. Ja niin kuin, joo, mulla on tämmöisiä juttuja, mitä mä välin sanon, että mä oikeasti oon niin kuin hyvä tahtoinen ihminen, ja kyllä mä haluaisin niin kuin auttaa niin kuin, ja mahdollisesti tehdä tämmöisiä asioita ja ottaa jonkun, joka tarvii kotia tai kasvatusta. Et en mä näe sellaista, niin kuin, mutta se, että tässä olisi joku huutava paskakone, tiedätkö, ja vaippo joutuisi peivaan. Niin ei vittu, ei vaan niin paletti kestä sellaista. Niin, kuin, että niin se mä ymmärrän sen, jos näkee noin päin, mutta jos ajattelet sitä, että tai mä tiedän, mitä se kenellekin merkitsee sitten, että sinä
osaltasi jatkat elämää, vaikka sinä kuoletkin. Eiköhän tämä elämä jatku, vaikka mä sitä jatkaisin. Joo, ei siis elämä jatkuu, mutta siis se pieni osa sinusta, tarkoitan niin kuin se. En mä näe sitä niin kuin merkityksenä. Toki, onko sä sanonut legacy? Mm. Että ehkä sillä, että sanotaan vaikka mä olisin tosi menestynyt ja vaikka mulla olisi kaiken näköisiä asioita ja hienot farmit sun muut. Niin... Mutta asiat on aina kenenkin silmissä, miltä kenen näyttää. 20 vuoden päästä tästä, sanotaan teille käy vai kondimaminen rikki ja tulee huomenna, sä siität sun kumppani ja se syntyy vuoden päästä ja 20 vuotta tästä eteenpäin. Niin se tyttö tai poika, kuka nyt ikinä onkaan, ja se kävelee tuolla, ja sä oot vaikka näyttänyt sitä Instassa, who knows, tai mitä lienee, että on tullut vaikka kansalle tutuksi, että hei, timppa mun iskä, vaikka siitä. Se kävelee tuolla, ja sitten joku tulee sanoa, että ei vitsi, sä oot ihan hitotutun näköinen. Mikä vittu tässä nyt joku juttu on? Sitten se sanoo, että hei, timppa mun iskä. Sitten, joo, sä oot ihan saman näköinen kuin se. Sitä mä tarkoitan. No, mä kerron tosi tarina, siis mun faija aina väliin sanoo, että jengi tunnistaa sukunimen. Sitten kysyy, tiedätkö Testo Timoa? Faija sanoo, että joo, se on mun poika, kaikki. Pää, oikein. No itse asiassa, joo, nyt mä näen, se on ihan saman näköinen. Kyllä. Mutta ajatellaan toi sama niin kuin toistepäin jälkipolvi. Jotainhan sä teet tässä jo koko aika, mitä sä jätät jälkeesi, vaikka se ei sun silmissä ikinä olisikaan mitään. Ja vaikka se monen muunkaan mielessä, mutta jonkun silmissä se on jotain, jonkun silmissä sä olet aina. Jotain sä jätät kuitenkin itsestäsi. No, mä yritän nähdä tämän mun perspektiivissä, ehkä sitten tulee vastaus. Jos sä kysyt multa, mitä mä haluaisin tällä hetkellä elämässä, niin kuin, ja mitä mä en pystyy tavallaan, joka on nyt sen työn takana, mutta musta olisi tosi siistiä tälleen niin kuin yli 3-4 vuoden jälkeen istua mun faijan kanssa saunassa juoda kaljaa kahdesta, niin, tiedätkö, niin. Olla siinä niin kuin, että ja sit sanoa niin kuin, että tyyli mä saan tänään pillua, tai tiedätkö, niin kuin tää keskustelu ja näin, niin kuin, että se, ja että kun mä olisin 50-60, niin olisi se hauskaa sitten tavallaan, niin kun, että jos olisi vaikka 20 siinä nuori jälkikasvu, joka sitten kertoo, no hei, nykyään me 20-vuotiaat, niin meillä on tämmöisiä juttuja tuolla. Ja niin, ja sitten ne tuo niitä, että hei, kato, mun kaverilla on tämmöistä kannabista, ja sitten tuo mulle niitä. Se, no se, any case, muuta, mutta niin, tulee niin, sellainen vitu faapu, sä tiedät vittu mistään mitään. Niin, siis tämmöisessä olisi kiva, niin kun, et, ja sitä mä sanoin itse Melissallekin, kun on noita naapurin muksuja, niin mä sanoin, että no on vitu rasittavia, mutta näyttää sijoituksena. Me hengataan niiden kanssa nytten, kelaa kun on 10 vuoden päästä, et se 20. Ne tietää kaikki jutut, mitä tuo kaupungilla tapahtuu ja mitä tapahtuu. Kyllä, siis joo, mä ymmärrän ton, ja toi on ehkä se iso elämän kysymys, mikä tässä elämässä on merkityksellistä tälle, että mä haluan nauttia mun elämässä, mä tykkään tästä, mä teen just, niin kuin mä sanoin, että mä elän just sitä elämää, mitä mä halusin, ja tälleen. Ja ihminen kehittyy, ja mitä sit kun mä oon vanha, ja sit kun mun kilpaurheiluurat on eletty ja tehty ja mä oon semmonen, niin ehkä ne tuo semmoista tietyllä sisältöä siinä vaiheessa, niin kun lapset, uutta energiaa, tiedät sä, ja ehkä pitää sut vähän nuorempana kanssa. Et sit jos sä oot vaan 60 ja sä hengät vaan 60-sten kanssa, niin sä ehkä muutut vanhaksi, tiedät sä. Mun täytyy sanoa sulle, että mä respektaan, mä nostan hattua sulle tossa tosi paljon, että sä osaat niin kun nähdä asiat sillä tavalla sun kantilta tärkeysjärjestyksessä. Eli sä et ole nyt valmis siihen, että sä voisit kasvattaa toisen ihmisen, mutta sä oot ihan varma, että sä haluat tehdä tätä sun juttua, tää urheilija, tää sisällöntuottaja, valmentaja, sä haluat viedä tämän maaliin ja sit who knows, mitä sit onkaan, mutta sä oot saanut tehtyä sen sun asian niin kuin elämässä, mikä on niin kuin tavallaan, sä rakennat itseäsi tässä koko aika. Sä saat sen vietyä sen niin kuin tiettyyn pisteeseen tai maaliin, tai että sit sä voit katsoa uutta asiaa. Moni tekee ton niin kuin sillä tavalla, että
Joo, mä oon tässä uraputkessa, mä oon tässä mitä tahansa onkaan elämässä sillä hetkellä, sitten tulee se muksu ja sitten se sotkee kaiken. Sitten ei olla ihan valmiita siihen kuitenkaan. Tuohon varmaan on myös se pelko tietämättömyydestä ja epävarmuudesta, että voiko mä vielä vanhempana ihmisen saada, mutta kun mulle se ei ole tarkoita sitä, että mä ajattelen se näin. Se, että sä oot verta, ei tarkoita, että sä oot perhettä. Ja se että sä et ole verta, ei tarkoita, etteikö susta voi tulla perhettä. Mun äidin isä harmikseltaan kuoli ennen kuin ikinä tapasin häntä nähdä. Jos olisin tavannut, olisin varmaan ollut turpaa kysymättä mitään. Ihminen jotain hirveästi kunnioita ei pitänyt. Se perusti perheen lähti menee, teki se varmaan 4-5 kertaa ja ei ollut mun mutsin elämässä millä tapaa mukana näin, ja tietyllä tapaa sekin on korreloitunut myöskin mun elämään ja mun kasvatukseen, ja kuullut sitä kipua ja puutetta, mitä mun äiti on tavallaan elänyt sen ihmisen takia, koska se on vaan, fuck it, mä niin kuin, ja ei mitään, tiedätkö? Et sitä mä tarkoitan, että se on todellakin verta, mutta se on ensimmäinen ihminen, jota mä löysin, tiedätkö, niin kun se tulisi vastaan. Harmikselta se kuoli, ettei sitä ei kerrottu tähän. Ja sitten se, että mä olisin ihan valmis niin kun adoptoimaan jonkun reppanan tuolta, ja ei se on sitten mun poika lapsi. Tai jos sanotaan vaikka, että Melissalla olisi lapsi, niin en mä näkisi sitä. Ja tämä on, niin on mun mielestä tosi kunnioitettavaa niille ihmisille, jotka ottaa toisen tai oman kumppaninsa lapsen omaksi perheekseen ja kasvattaa sitä, niin kun, vaikkei se ole niin kun, tiedätkö, verta välttämättä. Niin kun, ei se mun mielestä tarvi olla, niin kuin, joo, mä oon tosi komea yksilö, mutta eikö yksi meitä riitä tänne, ei tämän komeen tarvi välttämättä jatkuu enää. No niin, nyt mulla alkaa kuule iltakävely. Me ollaan ehkä 2 tuntia epätäntä. Maailma on parannettu tästä. Niin. Hei. Tämä oli hyvä kästi. Tämä oli tosi hyvä kästi. Kiitokset kaikille kuuntelijoille. Onko Allanilla vielä terkkuja jollekin? Uusia naisystäviä tai jotain? Teille kaikille. No niin. All right. Kiitokset ihmiset. Nähdään ensi jakson parissa. Hienoa.